Yeah. Joku päivä me opitaan vaan sanoa vaan, moikka laudilaiset. Ei tarvi huuttaa, ei tarvi ärhennellä. Mutta se päivä ei ole vielä tänään. Ei ole. Mutta yksi parhaista mun mielestä jakson aloituksista oli se, kun äijä oli ihan shokissa, kun mä olin vaan, no moi Janne. Mitä? Siinä oli kyllä samalla tien semmoinen fiilis, että vittu äijä on pahat vielä. Ei tiedä, mitä sieltä on tullut heti kärkeen. Kyllä, but laudi, we here again. Jakso 13, epäonninen luku, mutta toivotaan, että kaikki menee hyvin. Ainakin pitää antaa shoutoutit meidän sponsseille. Tässä on taas lisää tavaraa hyllyyn notkumassa. Jeesaamassa ihmisiä lopettaa se saatana tupakoinne. Ei tarvitse pumppaa sitä savua enää sinne keuhkoon ja käyttää sitä massia niin helvetisti. Ettekä, että jos te käytätte oikeasti 30 viikossakin menee röökiin, mikä on oikeasti nykyihin ollut muutama aske. 30 on kyllä aika vähän. No niin, mulla menee 70. No niin, voidaan laskea tämä tuplat. 30 viikossa olisi kuukaudessa 120 vuoten, 1440, 5 vuotta savuttoman, 7200, niin äijällä se olisi jo semmoinen 15 kiloa. No noin luku, mitä ikin haluaa kuulla. Älä sano niitä ääneen. Mutta siksi tämä kaiken helpottamiseksi laudilaiset nikotiinipussit haltuun. Mm-hmm. Nikotiinipussit.com, jos käytät koodia siellä klangi 5, kaikesta lähtee 5% pois. Joo. Alka nyt, ei kukaan enää halua haistaa röökille vuonna 2023. So last season. Pistäkää ne pussit suuhun. Nyt. Ja sitten toinen asia laudilaiset, jos venätte jakson loppuun, niin siellä on kyllä jotain herkkua odottamassa teille. Kyllä. Tässäkin arvota tulossa ja... Voidaan varmaan lähettää osa teistä vuoden ekoille keikoille sen myötä, joten stay tuned loppuun asti. Kyllä. Mä oon iloinen, että me ollaan saatu nämä tällaiset pienet arvonnat jopa käyntiin, että meidän Laudin kuuntelijakunta on niinku tullut vähän viestiä, että olisi niinku kiva just varsinkin jotain merchia ja kaikkea. Ja... Ai merchia? Joo. Jengi haluaa alkaa rohkaa liputtaa meidän paitoon. Joo. Siis meillä on se pieni 5-10 vakkari kuuntelijaa ja muutamat näistä on tullut jo semmoista viestiä, että merchia olisi kyllä kiva saada jossain vaiheessa. Niin kyllä pitää varmaan tämän meidän seuraavan vieran yhteydessä niin kysellä vähän tällaisista yhteistyöä. Hommista. Ehdottomasti. Joo, kysellä vähän, että paljon se painaa niitä paitoja aina yhteen droppiin kerran, niin saadaan vähän osvittaa siitä. Kyllä. Paljon laudiin meni sitten liikkeelle. Kyllä. Tämä jakso pitää varmaan aloittaa tuolla viime jakson tällaisella controversial jutusta, mikä oli tietenkin tämä Saunagate. Joo, tämä oli vissiin siis kaksi jaksoa sitten oli. Tämä oli kaksi jaksoa jo sitten, kyllä. Ja tästä on tullut nyt niin paljon... älämölö, ja varsinkin itselle oli niinku kansa oli saunan puoleen, mitä mä en yhtään epäillyt. Joo, mutta... äijä nautti semmoista kansan suosiota, paistatteli siellä auringossa tyytyväisenä, tiedät sä. Katsotaan hymy. Jep, katso se hymy. 12 jaksoa tää ja itse huudellut täällä, että pitää varmaan varoittaa paskan puhumista. Yeah. Milloin se osui sinne tuulettimiin, ja sit yhtäkkiä, after all, meitsistä on tullut public enemy number 1, saunan viha ja lehmonen. Oh my god, paljon sitä vihaa on vielä tullut niskaan. Jep, on ollut siis jäätävää. Jengi olisi pitänyt nähdä perjantai, kun mä tulin just äijä kämpille ja sitten jotenkin Janne vaikutti vähän silleen, että niinku maansa myyneet, että oli vähän niinku, ei ollut se perus Janne hymy niinku aina siellä korvisasti ja näin, mutta sitten mä jotenkin, että no mitä sun päivä lähtenyt käyntiin ja sitten ollaan, bro, jengi on lähtenyt mulle uhkailuviestejä kaikkia, dissannut sun perhettä ja kaikkea, että miten sä voit vihata saunaa Janne ja sitten naurettiin vielä sitä, että tässä tulee varmaan joku niin kuuluisa läppä, että jengi tulee vetää sua hihastiaksä jossain niin kuin julkisilla paikoilla. Mm. Ja mitä siinä kävikään sitten turistikeikalla, niin siellähän tuli Anssi Foeva, tuli oikein huutaen siinä kurkku suoraan silleen, että pojat, mitä tää oli, joo, ja mä edun, mä olin silleen, että hei, älä, kato ne kaikki klipit, että mä olin saunan puolen, mutta Janne, shame on me. Sulla on ollut rankat pari viikkoa. Mulla on oikeasti rankat pari viikkoa tästä saunakeskustelua. Musta on tullut public enemy number 1 Suomelle. Musta tuntuu, että mä olisin voinut ottaa siniristilipun, soittaa Finlandia-hymniin taustalla ja kusta sen lipun päälle. Ja mä olisin saanut vähemmän paskaa niskaani kuin tästä koko saunakeskustelusta. Koska yhtäkkiä, musta tuntuu, että jos mä ikin halusin enää mennä julkisiin saunoihin käymään, niin... Ei sun saa ottaa sisään sinne. Niin... Ne on vaan silleen, että onks tää se äijä? Ei vittu, tää on se äijä. Joo, ei, tää ei ole tulossa tänne todellakaan. Naamaan kuin jonkun poliisiaseman seinällä. Pareissa valmiina. Tunnetko tätä miestä? Älä siis päästä häntä löylyihin. Joo, mutta sauna on siis näköjään niin tällainen herkkä kohta. Ja varsinkin itsellekin kyllä, niin kuin näitte siinä jaksossa, niin olin näin lähellä, että en niin hypännyt pöydän yli ja antanut Will Smithin sieltä. Vieläkin vähän vissi jo käsi valmiina. Joo, on se, se on tässä koko ajan ready to go. Mutta tuli paljon vihasta viestiä ja sitten
sanoin itsekin Jannelle, että no ehkä sä nyt näet tämän, että ehkä sun pitää alkaa kokeilemaan sitä, että ei ne puheet ole turhaa. Siis ei ne turhaa, mutta sitten samaan aikaan mulla tulee semmoinen sellout-fiilis, jos nyt tiedät, että se vaan sen takia, että mua haukuttaa vähän paskaa siitä, niin nyt mä oon siellä alla sipulin, niin sitten joka perjantai antaa sitä vihtaa itselleni totuttelemassa siihen. Venä vaan, mä oikeasti hoidan sulle vapuksen saunabussin. Et vittu hommasta saunabussiin. Mutta sitten mun mielestä toinen hauska juttu, mistä otettiin myös niinku koppia, ja missä niinku jengi oli vähän jopa, niinku, ei nyt vihasi, mutta kyseenalaisti sitä, oli tämä meidän Kanye Westin ja Jay-Zin tämä Niggas in Paris-biisi kohu. Ai niin. Me puhuttiin tässä meidän jaksossa, voitte käydä tsekkaa nekin tuosta, ne kaikki löytyy YouTube ja Spotify puolelta. Niin puhuttiin siitä, että niinku, miten on vaikea lausua vaikka sen nimi jossain, niinku varsinkin radiossa. Ja puhuttiin paljon näistä kuuluisista N-passeista ja näistä. Ja sitten kun tein klipin sinne TikTokin puolelle, niin siellähän jengi oli siis oikeasti tosi vihaisia. Ja sitten se oli, niinku, mä rakastan somea siinä puolessa, että siellä on aina niitä, jotka on vihaisia. Ja sitten siellä on niitä, jotka on puolesta. Että sun ei tarvii itse lähteä niinku avautumaan sinne mitään, mutta mä olin vähän silleen, että oh shit. Ennen kuin päästään edes niihin kommentteihin vielä, mitä on tullut, niin mä haluan antaa osviittaa vielä tästä saunakeskustelusta, koska mä haluan, että te tunnette se, mitä mä tunnen. Tässä on siis 5 viestiä otettu randomisti, mitä on tullut meikäläiselle sen jälkeen, kun mä oon sanonut avoimesti Suomen kansalle, että mä vihaan sitä saunaa. Mä voin painita osa anonyyminä. Osa mä voin sanoa kyllä ehdottomasti nimillä, koska heti ensimmäiseksi esimerkiksi BB Krisu, kuka on voittanut myös selviytyjätkin, laittoi kommentti. Lyhyen ja ytimekkäs. Hyi vittu, Janne. Sä oot ihmissaastaa. Toi oli harsh. Ei, tää oli vielä easy going. Tää oli vielä easy going. Kyllä, Krisu on me jäi. Nähtävästi mun kaikki frienditkin, ketä sä et tunne, on sun puolella. Koska sit tuli, mä mainitsin kans omassa IG-storissani sitten tämän jälkeen, kun tää saunakeetto oli räjähtänyt käsin. Mä sanoin, että mun pahin pelko ikinä olisi tyyliin se, että mun polttareille mut yllätettäisiin silleen, että jengi on hommannut mulle joku saunareka, millä me laittaisiin 8 tuntia ympärissä vaan Helsingin keskustassa. No nähtävästi, koska sit tuli. Sun polttareis ei sit vittu tehdä mitään muuta kuin saunota. Ekalla aamulla aamusauna, sit saunalautta, sit mökille siitä savusaunaan ja sit vielä joku bilesauna, jossa sä saat syödä pelkkää saunamakkaraa siellä. Oota, kyllä näitä ideoita tulee vielä niin. Lisää. Mä tykkään näistä, antakaa tulla lisää vaan, lähettäkää niin DM:iä. Ja sit alkaa tulla nää, tiedät sä ihmiset, ketkä ei ole koskaan tavannut mua ja näis tiedät sä, some. Tässä rakkauden tunteen. Joku äijä, joka ei tunne sua, se vaan dissaus varmaan ihan lyttyy. Mieti! Hyi vittu, sä olet Janne likainen ihminen. Henkisesti siksi, ette tykkää käydä saunassa. Fyysisesti siksi, ette et käy saunassa. Okay, toi oli kymppi. Ei ole nähnyt vaivaa näihin, mä arvostan sitä. Joo. Oikeasti vittu, kun tästä saisi joku semmoisen, tehkää joku saunadissibiisi. Joo, meidän pitää tehdä joku sauna roast Janne sellainen, että lähettäkää mun DM-ään saatanasti näitä sauna roasteja. Niin mä kyllä luen niitä täällä ympäri vuoden. Mm-hmm. Ei ole väliä, onko talvi vai kesä vai mikä, mutta. Mites tää? Oon aina pitänyt sua radion kautta hyvänä ja hauskana tyyppinä, mutta tän jälkeen piste. Mä en edes anna mun lasten kuunnella sua radiossa tai podcastissa. Vittu mitä jengiä sinne media. Ja otetaankin töihin. Ja oliko tämäkin vielä jotain randomia? Oli. Oh, shit. Ai vittu, mä fiilaan näitä oikeasti. Huhhuh. Ja sit loppuun vielä mun henkilökohtainen suosikki. Huhhuh. Olen aina vihannut elämässäni eniten maksalaatikkoa, mutta mä haluankin kiittää sua, Janne. Sun avulla maksalaatikostakin on tullut ihan ok. Nyt mä vihaan eniten sua. Siis jengi on kyllä oikeasti ihan vitun armottomia. Mä tykkään tästä. I like this. No oikeasti, vitun. Jos niinku ikinä, musta tuntuu, että mun uramahdollisuudet on vaan tiedä, että se rypistynyt tämän koko paskan jälkeen. Jos ikinä mä haluaisin lähteä politiikkaan tai muuhun, niin mä tuun aina olemaan hyvän se saunavihaaja. Puolue ei ota mua listoille. Never. Jengi antaa mieluummin jäijälle silleen, että please, sano mieluummin sen Niggas in Paris, kun silleen, että sä sanoit, että sä vihaat saunaa silleen, että älä tee tätä meille. Mä sanoin oikeasti, jos mä olisin tässä dropannut suoraan se MP, sua suoraan silmiin ja sanonut sua, että voi vittuun. Mä olisin saanut siitä vähemmän paskaa kuin tästä saunasta. Ihan sata varmasti. Mä tiesin. Heti kun mä aloittiin se keskustelu, kun mä olin niin yllättynyt itsekin, niin kyllä en kyllä uskonut, että olisi tullut näin iso lumipalloefekti, mutta kyllä mä vähän haistoin, että sieltä kyllä jotain saattaa tulla, koska sauna. This shit.
Noi viestit oikeasti kruunas ihan kaikkea. Kiitos, että otit ne ylös silleen. Todellakin, joo, ja kiitos kaikille laavilaiset, ketkä olette osallistuneet tämän jakson tekemiseen tämän myötä. Isot taputukset sinne kotipuolelle, kyllä. Ja voitte lähettää meille myös kaikista aiheista just tällaisia, niin me kyllä luetaan niitä täällä sitten jatkossa. Vaikka ette tunne, niin antakaa tulla, roustatkaa vaan meitä. Joo, ihan sama. Let's go, kyllä. Mutta sitten just tämä toinen juttu, just tämä Niggasin Paris-biisistä, kun puhuttiin ja pistettiin TikTokiin tämä pätkäkin. Ja sitten siellä oli vissiin joku yksi herrasmies, oli niinku tehnyt siitä sellaisen duon, mutta me ei keretty sitä näkee. Joo, se oli ainakin poistanut sen jo perjantai-iltana heti, kun me kuultiin siitä, että tällainen ylipäänsä tehty. Mm. Mutta mä en tiedä, että onko se itse poistanut sen, vai onko se poistettu sen takia, että se droppaa sen äänä sanoa. Älä, koska joo, me kuultiin, että tämä oli niinku tosi hauska video. Että tämä oli niinku yli minuutin pitkä video ja selitti siinä, kuinka niinku ihmisen pystyisi pitää sanoa, oli sitten valkoinen, punainen, musta. Niin pitäisi pystyä sanoa se biisin nimi. Ja sitten siinä lopussa, siinä minuutin lopussa, niin se oli sanonut kulma vielä se silleen jotenkin. Että, ja say with your chest. Joo, say it with your chest sanoi se silleen niinku röyhkeästi vielä silleen, kyllä! Pitäis pysty sanoa Niggas in Paris! Ja mä olisin halunnut nähdä tämän oikeasti, niin koska me oltaisiin voitu jotenkin varmaan klippaa se tännekin ja näyttää teille. Ja mä toivon, että jos sä kuuntelet meidän podi, kuka ikinä ootkin ja teit sen videon, niin pistä se video tulille vai lähetä se meille vaikka DMs. Mä haluan nähdä tämän ja todellakin kuulla sun mielipiteen tästä tosiaankin. Joo, tää on siisti nähdä, miten Laudi alkaa koskettaa ihmisiä nähtävästi suuntaan ja toiseen. Jep, ja sitten on mun mielestä siistiä, miten Laudi jotenkin, nyt kun me aina puhutaan näistä asioista, ja sitten niinku, se on mun mielestä tosi siistiä, miten esimerkiksi niinku seuraava viikko nämä asiat, mistä me ollaan puhuttu, niin ne ilmaantuu jossain niinku ihan oudossa jossain kontekstissa tai silleen, että tulee jossain toisessa mediassa vastaan. Et nyt tämäkin juttu. Tämä Niggas in Paris, kokonaan tämä keissi, ei nyt edes keissi, vaan klippi ja kaikki nämä. Niin sit, ootko kattonut uuden Netflix-leffan, tämä suomennettu huonosti taas Teikäläiset? Aa, joo, en ole nähnyt vielä. Sheesh, ensinnäkin mun pitää sanoa kyllä, että oli ihan älyttömän huono leffa. Oikeesti? Joo, ja siis mä olin yllättynyt, mutta mä voin vähän pohjustaa tätä, että niin kun siinä on ihan älyttömän hyvät näyttelijät, Eddie Murphy, I love him, Jonah Hill, I love him, ja on paljon muitakin hyviä näyttelijöitä. Ja mä olin vaan siitä castista jo silleen, että damn, tän on pakko olla hyvä leffa. Mm. Mut sit me alettiin katsoa sitä mun mimminkaan ja se oli niinku sellainen maailman kliseisin romcom-leffa. Ja vielä tällainen just näitä niinku stereotypiat, tiedätkö, sellainen, että musta perhe, juutalainen perhe, miten he tulevat toimeen yhdessä. Ja siis oliko se niin tiedätkö, että se on rasistisen puolella, kun se oli, on niin täynnä stereotypioita? Oli, ja siinä tulee, niinku ne, niinku siinä tulee aina välillä sellaisia shotteja, että tulee vaikka maanantai kello 6.35, niin ne oli tehty niinku graffitilla. Ja just näitä juttuja mä oon välillä silleen, että mä ymmärrän, että siinä on aika varmasti, jos mä nyt oikein katsoin sen leffa ja kaikkea, mä oletan, että siinä on musta niinku ohjaaja. Mutta sitten se oli vähän niin kuin jotenkin, se vei täysin siitä niinku fiiliksestä vaan, että niinku, et näytettiin vaan taas vähän silleen, että niinku, graffitteja tulee, ja sitten mä olin, wow, sitten siinä tulee just jotain niin kuin musiikkia, esimerkiksi siinä tulee varmaan joku 35 eri biisiä, silleen, että tulee yksi kohtaus, sitten tulee sellainen välikohtaus, kuvataan tai kaupunkiin, sitten sieltä tulee French Montana biisi, sitten tulee seuraava kohtaus, ne hyppää vaan ainakin toiseen mestaan, ja sitten mä välillä just noissa leffoissa mä olin miettinyt silleen, että mä haluaisin tietää, että mitä tuossa niin kuin välissä on tapahtunut, että niin kuin tuossa keskustelette jostain diipistä jutusta, sitten tulee taas välikohtaus, ja nyt te olette niin kuin toisella puolella Hollywoodia, ihan eri tilanteessa kaikkea. Niin sitten siinä oli niin paljon sellaisia romcom-leffan niin kuin kliseisiä juttuja. Mä olin, jopa Mimmi, joka rakastaa niin kuin romcomia yli kaiken, niin sitten siinä vikalla 5 minuutilla sekin oli vaan silleen, että god damn, tämä leffa ei ole kyllä niin leijä jotenkin. Ja sitten mä olin vaan silleen, että fuck. Mutta tämä pointti, mihin mä yritin päästä, että siinä leffas oli kohtaus, missä ne on Eddie Murphyn kanssa ja Jonah Hillin kanssa just autossa. Mm. Ja arvaa, mikä biisi radiosta alkaa tuli. Eihän. Niggas in Paris. No niin. Joo. Ja sitten ne alkaa just väittelee siinä silleen. Joo. Joo, se Jonah Hill alkaa haippaa sitä. Se on silleen, että joo, tämä on niinku tosi kova biisi ja näin. Sitten Eddie Murphy esittää sellaista vihasta, sellaista mustaa faijaa, joka on niinku pro-blackia. Niinku just ajattelee silleen, että hänen tytär, joka on musta, niin hänellä pitäisi olla niinku musta mies. Mutta sitten hän rakastuu tähän Jonah Hilliin ja tulee näitä kaikki ongelmia siinä, että on niinku juutalainen perhe ja mustien perhe, niin sitten se alkaa roustaa just Jonah Hillia siinä autossa silleen, että no, mikä tämä biisin nimi on? Hei! Joo, mikä tämä biisin nimi on? Ja mä menisin lähettää tätä klipin vielä sulle, kun mä olin silleen, no, välillä mun niinku aivot, mä olin silleen, että me just keskusteltiin tästä niinku 3 päivää sitten, ja sitten yhtäkkiä tämä leffa tulee, ja tämä on siinä, niin
Eli ainakin tietysti Danny, Eddie Murphy on Metsin puolella. Joo, Ainakin. Jos nämä TikTok-duo-tekijät vihaa mua yli kaiken sanoo, että Janne, you ain't got the balls to say it. Niin minä ja Eddie Murphy ollaan valmiin koska tahansa. Kyllä, mutta joo, oli kyllä jotenkin niin hauskaa, että välillä kun puhutaan just näistä niinku kaikista ihmekeiseistäkin näissä podeissa, ja sitten se niinku tulee yhtäkkiä seuraavan viikon niinku naama eteen, niin on vaan silleen, että mikäs tämä simulaatioteoria on taas? Itse mä toivon, että tässä olisi lähtenyt vielä jotenkin isompi pyörä pyörimään, ja sitten joku Hesari olisi tehnyt oikeasti, saako passia käyttää, ja sitten siellä haastatellaan mua valkoilla. Miten sä dotsaat näitä biisejä sen radiossa? Yeah. Onko tämä ideologiaa vai et sä vaan uskalla vai mistä tämä johtuu tässä vaiheessa? Miten sä onnistut siinä oikeasti? Että me ollaan niinku yritetty sitä, mutta aina tulee sanottua se sana vaan. Mä oon monta kertaa ollut räppikeikalla, ja mä vaan huomaan kesken biisi. Ai, taas se tuli. Miten sä, Janne? How do you do it? Ja sitten on saatu Fisu joku jatkohaastattelu. Sprinkle maustit siihen päälle. Asiantuntija siihen oikein. God damn. Mutta hei, kiitos meidän kuuntelijat ja kiitos kaikki, jotka kommentoi just noihin. Et me halutaan saada todellakin interactionia kaikkien kanssa. Joo, mitä enemmän tämä podi on elossa, niin sitä enemmän sitten kanssa tuntuu siitä, että me oikeasti tehdään tätä teidän kanssa yhdessä, mikä on se vitun siisti fiilis. Todellakin. On se siisti olla täällä ja tutustua Tiuun vielä paremmin 25 vuoden jälkeen, mutta kyllä se jotenkin energia ja fiilis tulee siitä tietää, että ääni kantautuu tämän studioon ja näiden CD:n ulkopuolelle. Jengi on tullut tsiigaamassa, joten iso arvostus kaikille. Kyllä. Lihattaa rakastat, laita sitä viestiä. Kyllä. Tää sitten luetaan kaikkein parhaimmat kommentit. Jep. For show. Mutta meillä on myös tulossa, tämän päivän vieras liittyy kuitenkin vahvasti pukeutumiseen ja muotiin, niin kyllä me kelattiinkaan sitä. Pakko vähän miettiä sitä, että mitä kaikkea on itse tullut vedetty päälle. Täällähän me puhuttiin jo pari jaksoa sitten omista ulkonäköpaineista ja sitten, mitä tännekin on jossain vaiheessa alkujaksossa miettinyt ihan paisista, mitä laittaa päälle. En mä tiedä, pystyykö niille valinnoille ehkä vielä nauramaan. Annakaa hyvä senges. Mä katsoin jotain jakso kakkosta, niin mä mietin, että mitä vittu. Joo. Kelasin tuossa vaiheessa. Mutta mä voin ehkä katsoa niitä kuvia jo sinne 15-vuotiaaksi. Sieltä alkaa miettiä, että holy shit, what was I thinking? Mikä oli äijän, jos nyt oot funtsinut tälleen vähän pitempään, niin mitkä oli sun, jos lähdetään just sinne vaikka 15 vuoteen, niin mitkä oli sun sellaisia pahimpia vaatemokia tai? Kyllä musta tuntuu ylipäätänsä, se oli kyllä vähän trendi kaikkialla jostain syystä siihen aikaan, mutta se niinku bandaanoiden ylipalttinen käyttö, mutta ei edes ne bandaanat itsessään, vaan että kuinka paljon vaatteet mulla on, missä on ollut bandana jotain printtiä. Kuvio, joo. Niitä huppareita, mitä suljetaan, tiedätkö, ylös asti. Ja sitten kun sä suljet sen ylös asti, niin sulla on sellainen valkoinen bandana tässä. Sitten muistan ihan legendaariset sellaiset vittu mustat printtifarkut, missä oli semmoiset punaisen bandana-kuvat tavallaan printattu niin kuin perstaskuun. That was some flash shit. Jep, ja sitten mä siivuokkaan siellä Ice Cube -keikalla, niin jotain heilottelen sinisiä bandanoita siihen päälle. I don't know what the fuck I am siinä vaiheessa. Mutta ne on varmaan niitä tiedät, mitä on kyllä kuvista katsonut jälkikäteen ja miettinyt, että oh my days, what was I thinking? 14-vuotias valkoinen poika Helsingistä. Jep, olisiko toi niinku ei sallittu enää nykypäivän silleen, että koska mä itse on just semmoinen äijä, että mä oon silleen, että jos joku vaalea ihminen haluaa pistää cornrowt, niin silleen, että pistän ne tai letit, koska ei, no se on ihan turha juttu niinku tapella tai väitelläkin silleen, että jos jengi haluaa oikeasti lähteä, niin hei, joo, farao-aika, joo, viikingit, silleen, että kaikki on käyttänyt tuota lettiä nykyään, mutta sitten niin, niin tyhmiä juttuja välillä, niin nykyään oikein on kielletty, niin miten sitten just tuon aikaan, tiedätkö, sä näet jo sellainen 14-vuotias, sellainen pieni vaalea poika, ja sitten silloin niin bandana se otsas, bandana se naamas. Joo, silloin pahimmassa tapauksessa bandanat on kaikki eri värisiä. Joo, joo. Jos joku gängi tulee, don't know what you're rapping with. Silleen, että joku gängi tulee jossain ruohiksen kadulle ehkä vastaan, niin sitten sulla on vihreät, sulla on punaa, sulla on keltas, kaikki mahdolliset. Niin. En tiedä, mutta kyllä mä muistan, että silloin kun mä sain kyllä kommenttia siitä jossain, mä muistan kuka se sanoi, mutta joku aikuinen, vähän vanhempi tyyppi heitti mulle vaan jotain, että näissä vaatteissa on ne, niin kyllä paljon alueita jenkeissä, missä sä et voisi kyllä päälle. Ja jep. Mutta mulla oli joskus junno, just niin kuin puhutaan näistä niin kuin vaatemuokista kaikesta, ja itse olin tosi iso tällainen, no just bandana reppa ja niin kuin säkin. Ja mulla oli mun niinku classic tällainen rutiini oli niinku just se bandana niinku tässä otsalla. Mulla oli välillä cornrowt, välillä oli ihan siililetti ja näin, mutta sitten Englannissa kun mentiin käymään, olin joku 12-11 tyyliä. Ja sitten silloin oli just niinku isoimmassa haipissa just toi bandana ja varsinkin tuollainen vähän jenkeistä otettu tuollainen kopioitu tuollainen jengiluukki. Niin sitten kun mentiin Englantiin, niin ensimmäinen juttu, mitä mun niinku sukulaiset sanoi mulle vaan oli silleen, että boy, if you don't take that shit off your head, niin olisi voinut tulla shankting, joku skengman olisi voinut niinku ihan helposti tulla, koska siellä oli just siinä aikana oli semmoista, että niinku pahat äijät oikeasti käytti noita. Ei meillä ole Suomessa ikinä onneksi ollut mitään ongelmaa noitenkaan, mutta nyt kun miettii sille jälkikäteen, niin silleen, että onneksi mä selvisin. Joo, meidän muutenkin musta tuntuu, että meidän se
era, mitä me elettiin, puhutaan siis jostain vähän ennen 2010, kun me olimme tehdessä 2008-2009. En mä tiedä, musta tuntuu, mä en tiedä meneekö se kaikilla sukupolvilla tälleen, mutta musta tuntuu vähän niin kuin mitä me silloin käytettiin niitä vaatteita, ne oli tavallaan tai toisella kaikki melkein niitä muotimokia. Niin oli. Koska me oikeasti siis me käytettiin aivan järkyttävän kokoisia vaatteita kuitenkin. Mä olin varmaan ehkä koko L maksimissaan oikeasti istuvat vaatteet siinä vaiheessa, mutta mulla oli paitoja, mitkä oli 3XL ja 4XL. Ihan vaan sen takia, että mahdollisimman baggy ja sitten silleen 2T-paitaa vielä päällekkäin. Että siinä näkyy se punainen kaulus sieltä valkoisen kaulus. Joo, näin blanko-jutut. Joo, niin pelkästään niitä blanko-paitoja polviin asti. Ja kyllä sitä oikeasti nyt kun miettii, niin kyllä sitä roikotti niitä housuja kyllä vittuun alhaalla silloin mäkintedeissä. Mä en ole kyllä, mä en ole ikin roikottanut mun housuja, mutta tossa syyn voi olla se, että mä olin oikein silloin just 12-16, niin mä olin fat as fuck. Sellainen, että tiiäksä, ei sellainen yliläski äijä mun mielestä voi roikuttaa housuun, kun näyttää jotenkin niin tyhmältä. Mutta sitten jos on sellainen, just jossain jenkeistä, kun sä katsot sellaisia niin, kuin, niin laiha äijä sellainen, niin kuin, painaa varmaan joku 45 kiloa niin kuin märkänä, mutta sitten sulla on niin kuin, just puoli perset näkyy ja kaikkea, niin sä oot silleen, että nee, revisu housut ehkä ylös, mutta sellainen 130 kiloa sellainen läski, niin sä oot, hei! Persvakova näkyy siellä. Joo, se näyttää vähän siltä, että eikö sun housut on mennyt ylemmässä. Boy, you got your ass hanging out, vittu. Oletko tietoinen itse tästä? Joo, ei vittu. Oho, ihan liikaa. Mutta sitten noitten aikojen jälkeen, se on hauska, mitä on miettinyt tuota kehitystäkin silleen, että eka just haki sitä niinku, kun meidänkin aikana oli paljon just oli niinku eri tollaisia klaaneja. Oli fruittareit, oli emoja, sitten oli näitä hip-hop-päitä. Sitten oli jotain niinku ihan sieltä väliltä ei kiinnostanut, mitä pistää päälle. Mutta sitten itse, niinku, sit, kun siirtyi vaikka siihen seuraavaan askeleeseen, niin sitten se oli sellainen Gossip Girl, se Chuck Bass, sellainen kauluspaitoja. Muistan vieläkin niin noloa ja jotenkin silleen, että SLK eka oli just shoutout kaikki, jotka on dropoutannut SLKsta. Niin siellä pelkästään kauluspaitoja. Yritti olla sellainen niin clean ja en mä tiedä, mutta jotenkin nyt katsoo niitäkin aikoja silleen, että vitsi. Joo, siis se on mun mielestä melkein pahin ero, mikä itse tiedän, että se ei ehkä ihan samoin kauluspaitoja kuin äijä, mutta sitten mä muistan vielä joskus silloin 18-vuotiaan, kun sä oikeasti kerrät, kun sä meet baariin, niin se näyttää vaan hyvältä, että sulla on joku Dressmannin kauluspaitoja itse päällä. Ja nyt sä katsot niitä luukkeja silleen, että vittu äijä. Joo, se on eikö voinut pukeutua vaan tarpeeksi siististi muutenkin, että sä olisit päässyt baariin siinä samalla fitillä, vaan sulla on pakko olla erikseen joku fucking kauluspaita, mikä muutenkaan istu päälle. No jotenkin niin geneerisiä, mutta mä itse fiilan joskus, kun oltiin Dames tällaisella niinku underground clubilla ja The Schoolissa, jos oikein muistan, niin siellähän oli, ja monessa ulkomaalaisessa niinku klubilla ja baarissa voi olla tällainen sääntö, että jos sulla on liian cleanit vaatteet, niin sä et pääse sisään. Aa. Ja silloin meillä oli just pari äijää meidän B-sis, jolla oli just kauluspaitoja tai jotain, ja niitä ei päästy sisään. Ei olisi ikinä ajatellut meidän porukasta, että tulta sanoa, että teillä on liian cleanit vaatteet, koska mä oon kuullut, meidän porukassa ei tarvii nimi droppailla, mutta jotkut kuulee, mä omistaa vaan yhden pari housuja. Shout out. Yhdet housut, yhdet verkkarit ja yhdet shortsit kuulemma riittää yhdelle miehelle. Mutta sä et uskois, että tää äijä, jota ei päästy baariin silloin The Schoolissa, niin se on se sama äijä. Ei, joo. Se oli kerrankin pukeutunut liian hyvin. Voi vittu, ajat on muuttunut. Voi Rich Mentula, terveiset sinne. Rich Mentula nykyään. Mutta joo, kerrankin kun oli pukeutunut vähän liian hyvin, niin sitten ei päästykään baariin. Sitten pitikin siinä, mä en muista mitä siinä tehtiin, että joudutikin siihen jotain repi hihoita tai jotain, että niinku, näyttää ihan nistiltä joltain. Se päästä meidät sinne, mutta joo, tuollaista ihan läppää meininki. Mutta kyllä musta tuntuu, että nyt on silleen jotenkin, nyt mulla on jotenkin, jos miettii tätä vaatteiden ja niinku stylin puolesta, niin mulla on jotenkin sellainen, mä haluaisin ostaa kaikkea ja haluaisin ostaa kaikkea uutta ja kivaa, mutta sitten on välillä sellainen niin laiska aivo, että periaatteessa on tullut sellainen bohemikin sellainen, että millä ei periaatteessa mitään väliä. Vaikka mä oon aina saanut mun faijalta sitä opetusta, että vaikka sulle ei ole niinku rahaa, niin yritäis hyvä, niinku näyttää hyvältä. Ja sitä me yritän just tehdä, mutta jotenkin lähtenyt sellainen into siitä, että aina metskailisi uusia vaatteita ja tilaisi jotain ja en mä tiedä, mitä tässä on käynyt. Joo, siis mä muistan itsekin, itse asiassa tuo faija-kommentti oli hauska, koska mä muistan ikuisesti, mun faija on saanut mulle nuoresta pitää jo. Mä en muista, onko mä silloin kattanut ehkä jotain. Ollut tyyliin vähän laitapuolen kulkea, kello oli vähän värikkäämpi asukokonaisuus. Sitten mä oon miettinyt, että miskä, mitä tuolla on päällä. Sitten mun faija on todennut mulle, että Janne, tyyli on köyhän perusoikeus. Se on mielestäni hyvin sanottu. Toi on real shit. Koska mun faija on just semmoinen, että se niinku, ei ole ikinä elämässä ollut mistään rikkaammasta päästä. Mutta sitten kun sä näet sen kadun, niin sä oot vaan silleen, että toi kyllä pukeutuu ihan helvetin hyvin. Ja niinku tää meidän
seuraava tai tuleva vieraskin tässä jaksossa on sanonut just sitä, että ei sillä oikeasti mitään väliä, että paljon sun niinku outfit maksaa, vaan silleen, että miten hyvin ja järkevästi sä osaat niinku yhdistellä kaikki osia tälleen. Niin. Todellakin. Just se. Pilasko some tavallaan joko koko ton vaategeemi? Olihan silloin, kun mekin oltiin junnu, niin olihan sillä vähän väliä, että mitä merkkiä on, mutta musta tuntuu, että ei niinku... Ei ainakaan julkisesti koskaan silloin kysytty, tiedätkö, että paljon mikään maksaa tai arvotettu vaatteet sen perusteella. Mutta onko nyt sitten tiedät, paljon sun outfit maksaa? Onko se tiedätkö, aiheuttanut vaan sen gamein, että nyt ei meillä millään ole mitään muuta väliä kuin sillä hinnalla? Kyllä mä uskoisin ja niinku shout out kaikille lasten vanhemmille. Tämä on varmaan erittäin rankaa aikaa, koska siis jos mun poika haluaisi niinku joku Moncleasin 3 000 takin, niin oikeasti... Mä en tiedä, mitä mun pitäisi tehdä sille, mutta niinku just omana aikanakin silleen, että yksinhuoltajan mutsilla oli niinku niin paljon vaikeuksia ostaa mulle jotkut niinku esim. Koriskengät, mitkä maksoi varmaan joku 110 € ja just jotkut Nikein uusimmat ja oli ihan haipeissa, niin mä voin kuvitella vaan, että niinku kuinka hirveet olla nykyään just joku silleen vanhempi ja sun muksu haluu kaikkea uutta ja sit koulussa tietenkin sun aletaan vaikka kiusaa silleen, että jos sulle ei ole niitä uusimpia Nike Dunkeja jalas, niin en mä tiedä, toi on varmaan niin tosi vaikeaa, some ansiosta just varsinkin, että kaikilla on mukamassa koko ajan kaikkea uutta ja näin, mutta en mä tiedä. Toi on niin outo, mua kiusattiin silloin pienen jossain ala-asteen, kun mulla oli Nike Air Maxit. Oikeasti? Joo. Ala-asteen? Joo. Mä muistan, jengi dissas mua, mutta silloin mä olin jo jotenkin strong motherfucker, mä olin vaan silleen, että ei mua kiinnosta, silleen, että naa. Ja sitten 2 vuotta myöhemmin jengillä oli Nike Air Max. Told you so. Joo, älä. Mutta se on kyllä sairaista. Se on niinku, olisikin mielenkiintoista tietää, että jos ottaa silleen hirveän kanssa nuorisoa nykyään, niin mikä on niiden mielestä tavallaan hintaluokkana? Mikä on niiden mielestä kallis vaate? Koska mä muistan just 100 airit silloin back in the days. Mulla oli tulos rippijuhlat silloin, tai se konfirmaatio. Mm. Ja sitten mä sen verukkeella hommasin itselleni hyvät kengät. Mä en tiedä, miten mä olin ensinnäkin saanut faija puhutettua siihen, että mä sen sijaan, että mulla on semmoinen ihan perus musta dressmanin puku, niin mulla on valkoinen pikkutakki päällä, kun se konfiksessa. Ja sitten mä vaan sanoin faijalle, että mulla on yhdet vitun hyvät juhlakengät tähän asuun, mutta että mä tarvisin vaan niin kuin nyt huntia sille. Ja ilmeisesti vähän kommunikaatio katkos faija ymmärsi, että mulla on oikeasti juhlakengät, sä tiedät, mitkä sopii sinne. Niin mä astin siihen mun valkoiseen pikkutakkiin mätsäävät punavalkoiset airit. Ja se hiffasi sen siinä vaiheessa, kun tiedät, se konfirmaatio, jos siinä mennään polvilleen jossain vaiheessa siihen alttarille ja syödään se ensimmäinen etoinen. Silleen. Joo, se mun vittu kaapu. Ei kriise. Joo, mun se kaapu nousi just sen verran, että mun aina paljastuu sieltä alta. Ja sit faija katsoi sieltä, mitä vittua? Onks noi korislenkkari, poika? Joo, tää kulminoituu tähän, että mä muistin silloin, kun selitti silloin yhdessä podissa sitä, että me oltiin silloin pienen just tota, kun me nähtiin, niin sit jossain kadultyyliin jossain, niin kuin, joo. Molempien vanhemmat on nähnyt, ja sit vanhemmat, no ei nyt, tää on vitsiä taas kerran, mutta me ollaan huudettu tyyliin toisille, toiselta puolelle katuja ja näin, ja sit mä heti siinä jaksossa läppää, että Janne vanhemmat on ollut jo siinä vaiheessa silleen, että god damn, tää pitää Janne eros tosta, niin toi hetki varmaan, kun sun faija on nähnyt sut jossain konfirmaatiojuhlissa, että vaan yhtäkkiä vaan freshit Air Forcet vaan tulee sieltä esille, se on vaan miettinyt sitä hetkeä, kun se on nähnyt, mutta se vaan, fuck, se sai Janne. Vittu, ne budilehdipaidat 5 vuotta sitten, ne vielä meni, mutta this shit, konfirmaatios, tämä muksun tärkein juhla, mihin me ollaan kutsuttu koko sukun paikalle tätä juhlia varten. Ja tämä äijä tulee tänne valmisessa pikkutakissa, kun joku saatana PDD vittu aineet jalassa. Toi on kyllä hullua, koska mäkin olin silloin joskus aikoinaan niin kuin ensimmäisistä olla siis tota, mikäköhän juhla se olisi ollut, mä en edes muista, mutta tota mun eksani jossain, joku just tällainen juhla, että siellä oli niinku kaikki sukulaiset himassa ja piti olla puku päällä ja kaikkea, niin sitten mä tulin sinne puku päällä ja puvuhousut jalas, mutta sitten mulla oli jotkut Jordanin niinku mustaharmaat kengät. Ja shit, nyt kun mä katson niitä kuvia silleen, mä oon silleen, että mä olin kyllä niinku juntti. Mä olin just sellainen, niinku niin sellainen... Niin sanottu semmoinen. Eikö me just niin sanottu viime jaksossa Central Seat, kun se oli tullut se jonkun frendin häihin, jossa oli tracksuitissa? Ollaan käytännössä tehty ihan samaa paskaa. Joo, siis toi oli omisjuhlissa. Oisin todellakin. Kyllä mä näen helposti, että mä olisin voinut tehdä sitä. Mutta. Kyllä tässä on nyt tullut jotenkin siihen, niin kuin, saanut sen niin kuin sinut itsensä kanssa. Et, kyllähän sitä koko ajan haluaisi kaikkea, mutta sitten tota, kyllä pitää antaa myös just respektit näille kaikille nuorille tota, ihmisille, jotka on... Tai osaa varsinkin haslaa vaikka noita vaatteet just silleen, että okei, että sä, siinä on sit järkeä, että sä ostat vaikka 3 huntia takin tai 3 huntia kengät tai jotkut, ja sit sä just teet silleen, että sä tiptoeat tuolla, pistät sun friendin kantaa sut niinku ympäri ämpäri stadia, ja sit tota sä vaikka vaihat ne just jossain Hypebeastissa tai Hypebendissä
Ja sit sä vaihat niitä ja sit sulla on koko ajan sellainen jatkuva sellainen varastokierrätys. Mm. Ja sit siinä on kyllä jotenkin järkeä, mutta niin kuin mä oon sanonut aikaisemminkin, että en mä tiedä, että miten jotkut ihmiset pystyy noihin, koska mä itse silleen otin tämänkin paidan tänään niin kuin käyttöön, jota on varmaan ensi viikolla niin kuin jossain sossista jossain. Joo, ja meidän sukupolvi oppi käyttää niitä vaatteita, ainakin musta tuntuu silloin teiniä, että vittu se on tyyli päällä niin kauan, kunnes siellä on kainalon reikä. Jep. Siinä vaiheessa, tai kun se valkoinen blakko alkaa kellastua päälle, joo, niin sit siinä vaiheessa vasta. Eikä ymmärrä sitä, että jos se pidättää hyvänä, tää voisi olla jotain arvoakin. Ei, sit kun mä oon kerran tää ostanut, niin seuraavaksi tää lähtee. Korkeintaan uffi, mutta sanoin, että nekin osa niistä vaatteista, niin ei niitkään voi laittaa ihmisille kierrätettäväksi. Ei helvetissä, ei helvetissä. Ja kyllä niin kuin ehkä kans yksi semmoinen mun baddest moments. Vaikka mä tavallaan, mulla on vähän semmoinen viharakkaisuuri. Nyt mä mietin silleen, että vittuun mä teen, mutta kyllä mä muistan, että lukiossa silloin, kun mä rokkasin niitä, musta tuntui, että mä olin fly ashi, pool chainit. Ai niin joo, joo, mä unohdin jo tämän yhden erän Jannelta. Hippie chainit aina kaulasti oli, mihin sulla oli joku dänkin lehti. Ja joku. Siis jotain just tällaista. Yeah. Mä rakastan vielä tuota, mä unohdin tämän erän, mä ajattelin, että meidän junnuilla erän Jannella. Joo, älä. Let's get real, Janne. Yeah. Ei kukaan muu käyttänyt niitä silloin back in the days. Noi oli just niitä, mitä sai jostain Kaliruutsista just tilattu. Joo, Kaliruutsista 20-40 sä sait niitä 2 kappaletta ja sit mä oikeesti kulin tuolla, kun mä kuulostin varmaan jotain, mitä ne on ne kapulat, mitä soitetaan alasti. 2-3 puutseinit päällekkäin, mitkä kilisee vaan toisiinsa. Mutta tolleen noiden jenkiräppäreitäkin, jos katsoo niinku niitä videoita joskus, niin se on niin hauskaa katsoa, kun niitä chainit kolisee niinku toisiinsa vasteen. Se kuulostaa sellaiselta niinku katinkullalta, joltain sellaiselta niin halvalta pelliltä vaan. Ja sitten mä oon silleen, että samaa jengi on miettinyt, kun on kuullut äijä puupalikat on vaan siellä lyönyt toisiinsa. Ai, Janne on tulossa. Joo, mä oon ollut se Suomi-versio räppäristä. Jep. Meidän kotimasta puuta. Mutta mun mielestä leijompi nykyään seks sellainen ainut, mihin mä ehkä panostan just vaatteista johonkin, niin sellainen just, musta on tullut kunnon mimmi tässä mielessä, mutta tällainen niinku, esim. Flow-festarit on mun mielestä niin sellainen leija-tilaisuus, missä niinku nähdään oikeasti jengi oikeasti miettii niitä flow-vaatteet varmaan kuin yli vuoden. Ja sitten no itsellä oma leijoin flow koko tämä asuste kokonaisuus oli joskus 2018, kun mä tulin sunnuntaina sinne. Olin tehnyt oman farkkutakin. Ei unohda. Mä olin tehnyt oman farkkutakin, mihin mä olin skriivannut niinku jokaiselle sentille jotain shittia, niinku niin tyhmiä juttuja näyttää ihan helvetin tyhmältä nykyään, jos katsoo sitä jälkeen. Mutta sitten mulla oli pyjamahousut. Ai niin olikin, oliko se semmoista pääkalloa? Joo, just ne. Ja se oli niinku mukavin flow ikinä silleen, että ei mitään hiostavaa, ei mitään, vaan pyjamahousuissa. Jengi tuli oikeasti haippaan, niin vaan silleen, että wow, vittu hieno. Kuinka monta vuotta menee, että oikeasti me aletaan rokkaa pyjamahousuja vähän enemmänkin, tiedätkö? Koska kyllä se huomaa, kun mitä enemmän tulee ikään, niin kyllä se comfortable level niin kuin menee koko ajan kasvaa verrattuna siihen niin kuin stylish leveliin, mitä pitää olla just päällä. Just sillä, kun miettii ihmisiä, jotka pitää, niin kuin, tai miettii junnumpan vaikka ihmisiä, jotka piti vaan koko ajan verkkareita. Mutta nyt on itse just semmoinen, että verkkarit on kyllä niin chillit, että jos mä pystyisin, mä voisin käyttää niitä vaan koko ajan. Mm-hmm. Ja varsinkin just sellaiset, ei nyt ehkä verkkarit, mutta sellaiset tosi loosit housut, että niin kuin farkut itsellä. Ei niinku nyky skinny jeansit, ei. Can't rock skinny jeans, cause my nuts don't fit. Niinku ei, ja mun reidet on too big. Niin, ei vaan pysty niihin enää. Mut ite löytänyt just shoutout Butterin jeansit, eli tällainen skeittimerkki, niin niillä on sellaisia. Hetken, mä otin se vittu energiaa juomaan. Joo, Butteri. Mitä helvettiä. Butteri. Ei, mut Butter, B-U-T-T-E-R. Niin tällainen skeittimerkki, ja niillä on sellaisia big boy jeansseja, mitkä on sellaisia, niinku, ne on jopa mulle liian bagit, mutta niinku tuntuu, kun saisi jossain ilman housuja. Eikö se ole se kaikki se fiilis, mitä me loppuun? Joo, todellakin. Todellakin. Osaatko ylipäätänsä, koska musta tuntuu, että mun niinku isoin niinku moka ylipäätänsä vaatteiden ostamisen kanssa on ollut se, että mä oon aina ollut vitun paska ostaa outfitteja kerralla. Mä ostan saatavasti, kun mä saan ostaa paitoja, niin mä ostan 5 paitaa kerralla. Sitten kun mä ostan housuja, niin mä ostan 3 housut kerralla. Ja mä en ikinä osta niinku sitä yhtä outfittia kerralla, mikä jotenkin musta tuntuu. Ainakin nykyjunnuin kuin Chigaa, niin musta tuntuu paljon järkevämpää jotenkin. Ostaa yksi fitti, ja sitten kun sulla on se täydellinen fitti, se minkä sä oot ostanut, sit sä voit alkaa miettiä, että miten sä haluat yhdistellä tätä ja tota, ja menisikö tää vielä noidenkaan. Mutta sit mulla on vähän semmoinen, että mä katson sitä vaatekaappia, ja sit mulla on vaan näitä million pieces tää, mitä mä vittu mietin, että mitä mä nyt vittu laitan minkään kanssa. Ja sit on niinku loput. Mä veikkaan, että siellä on 10, 15, 20% ehkä käytössä siitä kaapista, ja loput vaan seisoo ja odottaa sitä, että when. Joo, siis mulla on toi just sama, että itse just nyt lähiaikoina on ehkä niinku oppinut silleen jotenkin yhdistelemään niinku palasia ja sitten niinku ostanut sen perusteella vaatteet, että okei, toi oli paita, se sopisi noiden housujen kanssa ja näin, mutta sitten on ollut itsekin just samaa, että on niinku ollut vasta, että ostaa yksittäisiä tuotteita, ja sitten huomaatkin 2 viikon päästä, että vittu nämä kengät ei sovi niinku minkäänkaan niinku yhtään. Jep.
Ootas, me odotetaan meidän itse asiassa seuraava vieras tähän ihan piakkoin. Hän Let's soittaa go. Nyt FaceTimea, niin palataan pian. Kuten mä tajun selvästi drippiin. Eihä! Joo, tässä ai, on. Ai, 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 ai. Näettekö te? Näin mulla vielä tämmöset vituleen stenkulet. Mä tuon siinä stenkulet tarvet joskus. Joo, näin. Ai, ai. Näin meidän vieraiden pitää toimia. Joo, tänne sä tuut talon sisään. Jaksoja viime meidän podin alussa, mehän jaettiin lahjoja meidän vieraille, mut hei! Yeah, I like tänään, tänään toisinpäin. I like this. I like this. Shout out. Onks tää, tää on vielä vitu iso kokonaan? Joo, joo. XXL. No niin. Kyllä sä tiesit, ettei kannata tulla fuck with them skinny sizes. Ottakaa pojat ottakaa pojat burgerit ja triple XL. Todellakin. Ihan vitu gangster. Joo, voidaan varmaan nyt tässä samalla just ottaa suoraan vaan tähän näin, niin... Vaka pystyy puhumaan. Antaa pienen ASMR tässä samalla. Joo, todellakin. Joo, mun pitää syödä samalla tässä. Toivottavasti ei haittaa engi. Joo, ei. Jäbä ei ole ensimmäinen vieras, joka täällä söi. Grade vei sen. No, oliko muuten samat safkatkin tyyli silloin? Ei. Oliko? Ei, silloin oli seksikotako. Oliko? Joo, jos mä oikein muistan. Okei. No, kuten ehkä huomaa liikkeestä, niin vittu, Bakka, taitaa olla kiire viikko menossa. Joo, vittu, kiire. Herran jumala, Emma Gaala viikko. Emma Gaala viikko, meillä on Emma Gaala sullu meininki. Milloin tää tulee ulos? Tämä tulee maanantaina ulos. Eli okay, kaikki, hyvä. Mitä liittyy Emma Gaalaan, niin sä voit paljastaa, joo, sä voit paljastaa kaiken, mitä ei tarvitse enää salata tässä vaiheessa. Voinko siellä tsekkaa, että kuuluuhan Bakan mikki kanssa? Joo, kuuluuks mä. Kuuluuks. 1, 2, 1, 2, 3. Meillä on siellä semmoinen meininki, vitulleen jakaa tämän vuoden tulokaspalkinno. Oikein? Joo. Mitä? Ja sitten samaan aikaan meillä on äijii siellä, tiedätkö, niiden kaikkia artistipöytiä keskellä ampumassa teepaitoja, tykkää yleisöä teepaitoja. Sitten tulee tällainen vituhulle. Meitä on vitusti siellä jengiä. Meillä on 10 tyyppiä. Meillä on oma pöytä siellä ja kaikki. Mitä? Mä voin mennä haastattelemaan jengiä punaisella matalla silleen henipullon kanssa. Mitä? Tuosta on vittu tyhmä juttu. Ei ole vittu, ei ole ottanut haltuun. Joo, koko game. Siis paskaksi. Mä just tästä jakso alus jauhettiin Jannenkaan vähän ja sitten... Toi läppä teepaideista johonkin Emma Gaala juttuinkin. Just se. Siis oikeasti, joo, tiedät, kun... se jostain IG-sivuista myyneistä kirppareista from back in the day. This is how you do it. Mutta tota, jään koittaa laajentaa. Joo, joo. Siis tossa jakso alus just Janne sanoi, että sulla on just Emma Gaalan kanssa tällainen yhteistyö, mistä mä en ollut niinku tietoinen. Mä olin ihan shokissa. Mitä? Mut nyt kun mä kuulin nää jutut siellä, niin hei! Se on let's go! Ihan niin työntekijällä on vielä vitulleen hupparit päällä Emma Gaalassa. Ei! Emma Gaalan työntekijä! Joo, tos mitä? Mä kuulostaa vaan siltä, että Emma Gaalan työntekijät on missannut itse ne ropia. Mitäs katsoin? Ne myy ne vaan myöhemmin jatkossa silleen, että joo, pakko myydä tää huppari. Niin, mutta ei kyllä Fidessa ole kans huolen liput, koska musta tuntuu, että me ollaan aina strugglattu sen kautta, että mistä me saadaan kaikille frendeille Emma Gaalan jatkoliput. Eiks niin, joka pöytään. Joo, meitä on 10. No hoho, mutta ihan sairasta. Siis toihan voisi muuttaa koko nimeä suoraan vaan. Vitu Leia Awards. Vittu Gaala. Emma Gaala. Vittu Gaala. Toi olisi ihan vitun Leia. Mutta onneksi olkoon tosta. Ihan sairas yhteistyö kyllä tolleen. Joo, tää on hullu. Todellakin. Meillä on hyvä tiimi nykyään. Mä oon laajennettu sika. Joo, joo. Siitäkin me halutaan kysyä tossa vähän myöhemmin vielä, että miten tää on niinku päätynyt ja kaikkea. Mutta... Kyllä. Mites tää viikko? Äijän vitulle ja viikko ainakin, mutta tuntuu olevan isolla somessa, että huudella, että pistäkää notificationit päälle. Joo, venytelkää, tiedätkö. Onko siellä tullut joku next level treasure hunt next team vai? Joo, meillä on torstain yksi juttu, mutta siitä mä en edes voi sanoa, joo, että aion silloin ulkoon, koska mä ollaan allekirjoitettu salassapitosopimus. No niin, no tämän voi, eikö sen periaatteessa voi sanoa, jos tämä tulee ensi maanantai? No mä en tiedä, mä en kyllä, en mä uskalla. Okei, no ei, joo. Jep, mä oon totta. Joo, ei tarvi sanoa. Joo, mutta torstaiskin tulee hullu. Ylipäätänsä noita treasure hunteja, kun oot siikannut, niin musta tuntuu, että onko siellä, tiedätkö, onko siellä aina joku sama tyyppi liikkeellä? Aina, on sama tyyppi, joo. Mä näen niitä samoja tyyppiä, mä vaan, mä muin nyt äijä. Kun mä kelloin, että artistit aina sanoo, että se tunnistaa eturivistä samaa jengiä, ketkä käy keikalla, niin mä kelloin, että kyllä äijänkin saa ne tietyt valit on aina liikenteessä. Se yksi äijä, sen takia se yksi äijä tulee nykyään jono ohikin. Se yksi, eihän. Joo, se yksi pikku jävä. Onko se pikku tumma mies? Joo, se aina tulee. Mä tunnistan noita samoja tyyppejä sieltä, niin sitten meistä tulee silleen kavereita. Ihan vitu kova. Toi tuo niinku tollasen pieni community oikeesti yhteen justiinsa. Mä oon kyllä jengiltä, ne silleen, jengi saa uusia kavereita meidän tapahtumissa. Silleen. Todellakin. Että kaikki tulee jostain eri paikoista, niin tapaa siellä, niin sitten yhtäkkiä silleen ne näkee, että se vitu usein, sitten ne on yhtäkkiä frendejä. Joo, todellakin. Toi sillä aika siistiä musta. Toi oikeesti, ja sitten sä olit jossain, oliko se ollut Hesarin haastis, missä sanoit,
Olen aina halunnut tuoda asiat kiinni todellisuuteen, tehdä tempauksen kautta oikeita muistoja. Ja toi on mun mielestä oikeasti, musta tuntuu, että toi on se juttu, mikä jengi tulee hiffaan vasta vuosien päästä. Että minkä takia vitu leija oli niin iso. Että sä muistat sitä, jos sä menet vaan kauppaa ostaa jotain tai tilaat netistä jotain. Mutta jos sä oot siellä koko sun possen kanssa, jonottaa koko päivän, niin, tekee vitu treasure hunteen. No jättää hemomuistoa niin, sulle. Niin. No just semmoisia juttuja, mitkä saa jengin puhua. Just muistoa, mitä sä arvostat silleen myöhemmin. Jep. Missä saat nämä niin kaikki sun tällaiset, just varsinkin treasure hunting idikset? Ja niin kuin, siis okei, okay, mä tiedä. Mä onko toi vaikea, että pitää sitä niin kuin ns. Hypeä? Niin eikö, se on vaan silleen, että tulee joku idis, että mulla on ok, natsais, mä oon mun tiimille, ja sitten mä olenkin Akselle, bro, tehdään tälleen näin. Yhtäkkiä me saadaan se tapahtua. Ja silleen muutenkin mä aina haluan tehdä semmoisia juttuja, mihin mä olisin itse halunnut mennä. Niin, juuri. Semmoisia hauskia juttuja, mitä mä olisin halunnut tehdä, niin sitten mä koitan mahdollistaa ne niin kuin muille. Joo. Sitten samalla totta kai kasvattaa meidän brändiä, mutta silleen, silti tehdä silleen, että pitäisi se hauskan kaiken. Jep. Ja brändikin on kasvanut nyt huolella, että just äijäkin oli tuossa viime viikolla ihan hemo niin kuin ympäri maailmaa. Ei oli eka Italiassa. Me oltiin eka Firenze, sitten mentiin Taimaan siellä pariksi viikoksi. Sheesh. Piti ottaa easyin vähän lomaa, koska me tiesi, että on tulossa nyt vitun rankan Joo, toi on hyvä pitää tolleen, niin kuin, että kyllä pitää aina reloadaa aivot jossain vaiheessa. Että ainakin äijä on tehnyt niin kuin viime vuonna helvetin kovaa duunia niin kuin joka vitu viikko, niin sitten jossain vaiheessa kyllä tarvii se pienen breikki kaikki shitista. Kai nyt. Mikä on pisi aika, mikä yksikään paita on pysynyt, että se treasure huntis, koska musta vittu, tuntuu, että se on joku... En mä siis... Jengi on hereillä koko ajan. Niin. Joo, ei siis... Niillä olisi joku live-seura tai edes kiinni vittu. Joo, kun viimeksi ne jahtas meitä tälleen, ne jahtas meidän auto. Ne oli vaan, tuolla on se valkoinen Tesla. Joo, mä katsoin. Me vuokrattiin semmoinen auto. Mut sit me tehtiin silleen, että meillä oli toiset friendit näille voiskuuteille, joita kukaan ei tiennyt, että ne on meidän kavereita. Ja niin sitten ne droppaili. Joo. Me ajattiin autolla tonne, sitten samaan aikaan meidän friendit ajaa skuuteille johonkin tänne, sitten ne droppaa sen. Niin mä olin vaan, ei, mä en tiedä missä on. Yhtäkkiä jostain tulee vaan kuva, että se on tuolla, sitten ne kaikki lähti juokseen. Oh shit, oho. Onko tossa tullut ikin mitään, niinku, kun niitä nuoriikin on kuitenkin aina ihan saatanan paljon, niin onko siitä tullut ikin mitään, että kybelit tulee vaikka sanoa teille jotain, että hei, te pysty olemaan täältä? Joo, jotain tuommoista. Jotain pientä ongelmaa. Mutta on mun mielestä hienoa, kyllä niinku stadi varsinkin tarvitaan se ihan pienen niinku vähän jotain, vähän jotain. Jotain, jep, jotain. Pikku meininki. Todellakin. Tää vittu rappi, se on ihan vitus. Ei se haittaa. Kuuntelijat täällä ASMR samalla. Shoutout Kotkot. Jep, shoutout Kotkot. Meidän pitäisi hankkia se Kotkotin omistajakin tänne joku päivä. Kokkaa meille vähän bursaa ja näin. Anytime. Mites toi Taimaan loma, te olitte, ja just tostakin puhuttiin vähän, että olette nyt niinku laajentanut tuota meininkiä huolella. Missä vaiheessa sulla tuli niinku jossain, kun sä teit tosi paljon niinku yksin kuitenkin, niin missä vaiheessa sulla tuli sellainen herättävä, että niinku, et tähän niinku tarvii niinku muitakin ihmisiä, että ei niinku välttämättä yksin myöhemmin? Joskus 2019, kun mulla oli ongelmia kaikkien tilausten ja kaikkien yritysjuttujen kanssa ja tälleen, että hommat vähän kusin, niin sit mä otin enemmän, mä otin just Aksun, Akseli Tuulispään messiin. Me tehdään sen kanssa tosi tiiviisti. Ja se on niinku iso osa vitulle ja... Sitten meidän tiimissä on sen lisäksi vielä joku 4 tyyppiä. Siellä on Elias McCallip, Williami Tommola, Felix Bardi, Ikar Messis. Toisaalta oli siistiä, että sä pystyt työllistämään sun frendejä. Joo, niin se on vitu hullu. Se on vitu siistiä. Joo, sun ei tarvi hankkia ketään muita randomeita. Ja sen takia just meillä ei ole ketään meidän messissä, joka ei ole silleen frendi. Joo, se on vitu siistiä. Todellakin se pitääkin pitää. Ei rahaa kenenkään muitte taas. Jep, todellakin. Joo, keep it tight. Älä. Tämä on kyllä maagista ohu, mutta on se varmaan äijällekin. 2019, okei, totta kai hommat on mennyt vitusti siitä eteenpäin, mutta kyllä silloinkin varmaan ollut aika vitun kädet täyn hommaa, ennen kuin sä oot tiedä, että sä voi kuvitellakin, että säkin oot kuitenkin sen verran self-made, niin se on varmaan ollut semi pitkään, ennen kuin äijä oikeasti todennut itse, että ei vittu, en mä selvittää kaikenkaan yksi. Mä oon tiedä, että sä melkein jäänyt sinne ihan joku burnoutin partaali jo siinä vaiheessa. Mutta kyllä jengi just silleen yrittää, tai silleen, että itsekin on joskus ollut semmoinen, että niinku, ei olisi välttämättä pyytänyt apua ja niinku, yrittänyt tehdä kaiken itse, mutta sitten siinkään huono, sulla on liian monta niinku, lankaa kädessä. Sitten sä pystyt oikein keskittymään mihinkään kunnolla, niin sitten siinä on vaikea pysyä fokus. Oikein päästä eteenpäin kunnolla. Vain joku juttu menee vähän huonommin, sitten sä keskityt siihen ja sitten tämä alkaa falskaa. Sitten siinä ei niinku pysy oikein balanssi. Eikö se ole nyt helpottunut niinku huole, tai huomattavasti, sillä tämä ei pysty varmaan nukkuu sun yöt ihan hyvin. Mä pystyn chillaan vähän wildaa. Sitten tietysti se pyörät pyörii. Todellakin. Että vaikka mä joskus vaikka herään 4, että se joku on hoitamassa siellä hommia. Joo. Ei nautti sit boss lifeista selvästi. Tiedätkö, nyt alkaa tulla ne perks of that life. Kai nyt. Raidannut tarpeeksi. Mutta miettii, että tääkin on lähtenyt, että ei alkoi myymään sun vaatteet yli jostain Instagramin kautta. Legit, joo. Mä olisin uffista vaatteet, mä myin niitä eteenpäin. Sit vaan yhtäkkiä me alettiin tekemään vittu omia teepaitoja. Joo. Nykyään meillä on omia biisejä.
Niin. Ja oma vitu tapahtuma. Joo, joo. Tästä pitää niinku, meillä tulee näistäkin kysymyksiä vielä tosi jatkossa. Katsotaan, että meillä alkaa kauppa. No niin. Oh my god. Vittu, mä halusin sanoa. Silleen mä halusin liikantaa, mutta mä halusin vittu sanoa. Meillä alkaa oma kauppa. Toi vittu on siisti. No niin, ihan vittu. Okei, no voidaan jauhaa siitä, kun päästään muu ihan siihen. Mihin se on tulos, tiedätkö? Vittu, toi on ihan kampihalleelle. Ihan sairasta. Ja nyt ei ole mikään pop-up kyseessä, vaan tiedän. Ei, ei, kivijalka, vitulle ja kivijalka kauppa. Holy shit. Tää on vitu siisti. Mä oon koittanut olla sanomatta tosta, mutta sit mä oon siellä. Kyllä se on pakko vähän flexaa. Pakko se on vähän flexaa. Tää on mun lapsuuden unelma. Just näin. Missä vaiheessa otit sä tuota koko prosessi, jos mietitään, että se lähti sieltä Back in the Days tai IG-hommista, nyt ollaan Emma Gala ottaa haltuun. Nyt ollaan pystytään kivijalkaa pystyyn. Missä vaiheessa alkoi oikeasti kuplia mielessä, että vittu, tämähän voi olla mun koko elämä. Siis en mä vittu tiedä. Joko päin mä oon mietin, että vittu, onks tää nyt tälleen, onks tää nyt tää se meininki. Tiedän jo silloin joku pari vuotta sitten mä kelasin, okei, ei nyt voi enää mennä isommaksi. Vittu, kaikilla on ne hupparit. Ja jotenkin vittu, nykyään joka vuosi myydään vaan enemmän. Mietin, mistä jengiä tulee silleen. Jep. Mä oon luullut, en mä tiedä. Koska mä muistan junnunkin, mä luulin, että kaikki tietää Kevin Tandu kesäloma-biisin. Sitten nykyään mä tajun tapaa jotain frendeitä, jotka on tullut jostain muista kaupungeista. Ne on ikinä edes kuuluttu biisin. Mä oon mitä vittua, joka ikinä ei tiedä sitä biisiä. Kaikki kuuntelee sitä silleen, mitä vittua. Joo, mutta kyllä tässä on selvästi niinku iso gäppi vielä saatavan kiinni. Et niinku, niinku, tämä pääkaupunkiseutu on helvetin iso mesta, mutta nyt äijä on selvästikin vallannut jo niinku vähän tuolta yläpuoletkin Suomeen. Mut niin, siellä on vielä 5 miljoonaa ihmistä. Just se, silleen, että niinku jengi välillä just miettii jostain musastakin silleen. Mm-hmm. Vaikka niinku, tosi hyvä meininki stadissa, mutta sitten pitää ottaa vielä koko niinku, muu kansa kiinni. Niin, todellakin. Mut, musta tuntuu, että äijällä on kyllä kuitenkin toi, niinku, just ollaan puhuttu Jannen kanssa TikTokista ja kaikesta, niin sieltäkin saa niinku, jengiä tosi hyvin kiinni. Ja porukka kyllä tietää, että kun Baka tulee kaupunkiin, niin vaikka tulee kaupunkiin. Todellakin. Ja siksi musta tuntuu, että meidän pitäisi tehdä joku semmoinen study treasure, vittu leijaa, mutta kyllä sun pitäisi tehdä joku koko Suomen mittainen. Uff. Tiedät, niin sä pitäisikin. Oikeasti tiedät, sä dropataan vaan jotain GPS-sää jonnekin, eikä pitää alkaa lähteä jonnekin Kuopion metsään. Mä ollaan miettinyt, että mä haluaisin tehdä just, tai kohta on tulossa semmoinen vähän koko Suomen mittainen juttu. Mutta siitä mä en saa puhua vielä. Joo, mut silleen me ollaan tulossa tähän kaupunkeihin. Musta tuntuu, että joka juttu, mitä Baka tekee, niin mistä ei voi vielä puhua. Mutta selvästikin näitä juttuja on tulossa ihan huono. Jep, tai sitten se on vaan vitun markkinointi. Keksi nää ideat just silleen, joo itse asiassa, mutta ei voi puhua mitään. Joo, kyllä mä en ole Suomen, shut the fuck up, mä en been there, done. Mutta sekin on niinku, se miten päädyttiin sieltä IG-sivuilta. Tuliko silloin oikeasti, silloin kun sä teet sitä IG-hommaa, niin tuliko silloin hyvää fyrkkaa siitä, vai oliko se vaan enemmän? Rahoittiko se vaan tiedät, että omat vaatteet seuraavat? Loki, joo. Ei sit tullut niin hyvää, mutta se oli vaan silleen leijä. Mm-hmm. Ja silleen, että mä sain siitä tarpeeksi hyvin. Ja joskus tuli yhtäkkiä silleen hyvin massia. Mutta ei kyllä oikeasti, en mä silloin oikeasti tehnyt niin kuin pahemmin massia. Mä sain vaan, ainakin itse mä pystyin käyttämään kalliit vaatteet koko ajan. Mm-hmm. Se oli silleen, että mä itse käytin niitä vaatteita, sit mä myin ne eteenpäin. Niin sit tulee se kuuluisa laini, että jos vaikka mun paitais hikinen, niin teekö sä saat sen myytyä? Mutta mikä tää keissi oli, kun mä luin siitä jostain, että sulla oli tullut, niinku, just olit pistänyt tyyliin vaikka joku dropi, ja sit äijällä oli varmaan niinku, pankkitila oli yhtäkkiä vaan räjähtänyt. Joo, se oli just silloin, kun vittu sen jälkeen mä taisin, että broidi, mä tarvin vähän lisää. Me ei tullut liikaa massia yhtäkkiä, ja sitten ei tiennyt mitä vittu. Eikö se ollut joku 30 G's, vittu, joku large? Toi tuplan. Oh, fuck. Joo, yhtäkkiä tulee ton verran. Sitten ne kaikki tilit oli just perustettu ja jotain. Jengi meni vähän shokkiin. Joo, verottaja. Joo, kyllä se oli. Luulin, että se oli tietysti, ne pankit varmaan luulivat, että se on joku, ja PayPalkin. Tietysti kun PayPalissa, jos sulle tulee yhtäkkiä 60 tonnia, joku ihan uusi tili, ne luulee, että se on joku skämmeri. Joku vetää varmasti vaan rahaa jonkun toisen tilin kautta, ja sitten se nostaa ne sieltä tai jotain. Niin sitten siinä piti vaan selvitellä kaikki asioita ja jotain. No kyllä mä voin kuvitella, kun jengi oikeasti myy jotain käsitehtyä keramiikkaa siellä holvissa. Ja laskuttaa joku 5 euroa jostain kerran kuukaudessa jostain kulhosta, ja sitten tulee yksi äijä, 60 kiloa vittu samaan tien. 60 tonnia joku vittu, vittuleija, 60 tonnia. Älä yritykselle. Mä en tiedä, miten vittuleija Oy-nimi on mennyt läpi. Koska ei saisi olla kirosan. Mutta se on mennyt monessa jutussa nyt läpi. Mä oon just naurannut sitä. Nyt se on normalisoitu. Foorumin siis seinässäkin oli vittu. Siinä onkin vittu 15 kertaa. Just mä laskettiin 15 kertaa oli vittu. Oikein. Just se. Jep. Ja niinku kaikissa medioissa. Niinku äijä ollut maikkarilla niinku haastatteluissa. Niinku ihan kaikessa. Niin jep. Se on aika hullu. Ja nyt kohta Emma Gaalassa. Siinä puheessa. Toi on mun mielestä niinku ihan älytön jotenkin. Joo, eiks niin? Mut silleen mä en tiedä, onko se hyvä vai huono, että me normalisoidaan vittu sanoa.
Mut sille, en mä tiedä, mun 60 koska... päästä, eikä tule syyttää sua siihen. Mä oon jollekin mun pojalle, älä kiraile, sano faija sä teet. Muistatteko te, mikä kohu tuli silloin, kun Sanni tuli, että mitähän vittua biisi? Ja siinä oli hirveet vuokset, vittu sanoo biisistä. Ja nyt teidän kaikkien muksut juoksee niiden paitojen perässä. Ja sit tietysti, kun jengi soittaa meille, kun äiti soittaa ihan asiakaspalvelu, moi. Me ollaan, sit me ollaan vaan moi. Onks täällä se Leija? Se on vähän kuin Janne yrittää sanoa Niggas in Paris. Fellas in Paris, joo, jotain täällä näin. Tiedätkö, on vitun läppä kans, kun joku tuo jotain pakettia, tiedätkö, meidän toimistolle. Sitten vaan, joo, täällä olisi paketti tälle Leijalle. Joo. Herra Leija. Missä tää herra vitun Leija? Ai vitun Leija? Joo. Mutta ihan vitun gangsta. Todellakin. Ja hullut jumpisit sit tuli IG-sivuista. Eikö se ollut Omar Arif, joka äijälle kysyi siinä vaiheessa? Shoutout totta kai. Kysy äijältä, että pitäisikö sun alkaa painaa jossain vaiheessa jotain omaakin? Joo. Mä just löysin se screenshotin siitä DMS. Eihän. Ne laittoi mulle vaan DM, että joo, ootko miettinyt, että painaisit omia paitoja? Mä sanoin, että joo, kyllä mä oon miettinyt. Että joo, mulla on yksi design valmiin. Tää oli joskus keskellä yöt. Mä vaan, joo, mulla on yksi design valmiin. Mä tuun huomenna aamulla. Sitten mä vaan, vittu, ei, mitä vittu mä muuten painaa. Niin sulla ei ole mitään. Me oltiin Jenssin ja tän vitu Matti Mussa sen Gladenin kanssa tuolla editoimassa Matin Mussa-videoa. Sitten mä olin niille silleen, joo, osaatteko te vittu käyttää fotaria? Sitten mä olin vaan, joo. Sitten mä olin vaan, ok. Tehdään täällä on tää Soulja Boy. Kirjoitan vaihtaa se Soulja Boy. Joo, se lasee. Mun mielestä tää Felix Bardi heitti mulle ton idean joskus. Okay. Sitten se heitti läpäällä tonne, Kela, jos muistan oikein. Mut sitten mä olin vaan, joo. Sitten mä olin vaan, joo. Sitten heitään dollareita siellä taustalle. Sitten Soulja Boy vitun leijaa rahaa. Yeah. Mm-hmm. Sitten mä tein se saman, mä valvoin koko yön. Menin seuraava aamu, joskus 9 aamulla. Omarille mä painoin sen, mä olin vaan, mitä vittua. Sitten mä laitoin suoraan IG:seen kuvan siitä, tein giveaway. Sitten tolleen vitulle alkoi. Joo. Vitu härää. Ja se oli vielä legendaarinen. Mulla on se huppari vieläkin himas, se pinkki, just missä Soulja Boy. Eikö niin, mä muistin. Se on niin legendaarinen. Vittu, kun se selittää vielä tolleen ääneen. Mm. Siinä on Soulja Boy ja dollarit lentää taustalla, kun sitä on niin vittu kliseisiä, että kun tiedät, se niin toimii. Bro, arvo mikä on läppä. Soulja Boy puuttuu toinen käsi siihen. Eihän. Joo, ai niin. Se on kyhätty jengi on ihan silleen, mitä jengi olikaan duunaat. Jengi on tietysti just yöllä, tolleen chillaa jossain, jengi on vähän öis. Se on duunattu silleen, seuraava aamu se on mennyt sinne. Kuka on ikin tehnyt mitään vaatteet. Eli sitä on muutettu ikin. Joo, shoutout Omar Arifere, että pisti se DM silloin. Että legit. Ei välttämättä oltaisi edes tässä pöydän ympärillä. Ai jaa. Tätä mietin usein. Elämässä monet on tuon siinä dominoefektiin. On. Ja itselläkin tulee niinku monessa niinku hetkessä just sellaisia, että menet takaisin siihen yhteen pieneen hetkeen, mikä sai sut kääntyä niinku tuolta niinku tonne niinku polulle. Ja noita on niinku mun mielestä oikeasti ihana muistella välillä elämässä. Todellakin. God damn. Siis sekin, miten mekin ollaan tänne niin alun perin päädytty, on se, että me satuttiin olemaan Williamin levyjulkkareille ja Tiju jäi sinne vielä ja sitten joku salar pongas Tiju. Sitten kun ne miettii, että ketä me halutaan Blockfest TVC pyytää, niin kuka vittu se äijä oli siellä Williamin levyjulkkareissa? Joo, mun on pakko paljastaa tai vielä salarille, mä en tiedä, että tieskö se sitä, mutta siis niinku, kun se soitti mulle tai pisti viestiä siitä, että hei, me nähtiin silloin Williamin levyjulkkareissa, ja olit niin helvetin kiva äijä niinku puhelissa, että tuu näkemään mua, että mulla on hyvä niinku business idis sulle. Ja sitten mä vaan mietin silleen, että mitäköhän mä oon taas jauhannut siellä, että mä oon niin hyvin, tiiäks mä oon siellä. Mä oon pölyttänyt ihan ties mitä. Mut niin sit... se IT-firma. Mutta just tollaset pienet hetket, niin silleen niinku ihan itun out of nowhere. Silleen, että mä voisin olla tuolla kadun ojasta jossain tällä hetkellä. Niin. Täällä me ollaan studiolla haastelemassa bakaa ja näin. Niin. Elämä kaunis. Todellakin. Elämä kaunis, hyvä sanonta. On yksi parhaista. Toi pitäisi ottaa vitulle ja johonkin sellainen, mikä tää X-sahin. Elämä kaunis. Vitun pahin. Joo. Oho, King Kebab X Vituleija. Joo, tarvii merchi. Sitä odotelles isosti. Mulla on himas parit King Kebab sukat. Ai, niin. Saa jos. Joo, todellakin. Miten ylipäätään se nimi Vituleija, tiedätkö? Oliko sekin vaan heitto sit sinä yön, tai niinku jossain vaiheessa matkaa, vai oliko se tiedätkö, että jos jotain tehdään, niin oliko se vaan sata varma, että this is gonna be it? Se oli silleen, meillä on vähän ruokaa sun. Ei, haittaa. Se oli silleen, että mä olin himas. Sitten mulla loppui kännystä akku, kellä ei ollut laturia, mulla ei ollut vittu mitään tekemistä. Sitten mä en saanut unta. Sitten mä mietin, että okei, mä haluan pitkään tehdä tietysti tommosen vaatejutun. Sitten mä mietin, että mikä vittu sen nimi voisi olla. Sitten mä mietin, että siellä on vain yksi kriteeri, että sen nimen pitää olla joku vitun leija. Sillä, että mikä olisi vitun leija nimi.
Sitten mä olin vaan äijä, vitun leija. Sille toi niin silleen simppeli juttu. Tällainen vitun heureka, tiedätkö? On se. Ja sitten niinku, se oli hauska, kun silloin aluksi, eikö tyyli Andreikin kuka on ollut perustaa PM, niin se oli sanonut äijälle siinä vaiheessa, jossa, että onko tämä nyt vähän liikaa tämä nimi kuitenkin sitten jotenkin. Mutta silleen, että nykyään, niin kuin sanottu, niin äijä on tehnyt vitusta household-sana. Jep, mutta noitkin ns. Epäilijöitä löytyy aina just silleen, että se on läppä. No, itse nyt en tee enää musiikkia kunnolla, mutta silleen, että kuulin niinku mun artistin nimestä niinku triljoona eri sellaista. Silloin kun mä päätin se, että okei, mun artistin nimi on sun mutsis. Tuo on vitun läppä. Joo, se on vitun läppä ja vitun hieno mun mielestä, mutta silloin oikeasti itseksi puolet mun frendeistäkin oli vaan silleen, että sun pitäisi kyllä miettiä vähän enemmän kaikkea. Mä olet, bro, anna olla silleen. Niin, niinku, joo, tää on niinku läpä ja ei tää on niinku mikään, en mä ole mikään cheek tai mikään. Mä tehdään nyt läpää tätä juttua, että ota nyt ihan itse. Sun mutsis. Pahin. Tehkää vittu sitä omaa juttua, älkää kuunnelko muiden mieltä. Just tää. Laudi, you know. Yep. Me ollaan mikään. Legit. Yep, shit. Näin. Tutuuko tuosta, että tiedät, että vielä kun tulee droppeja, kaiken maailman pop-uppeja ja muut, niin tuleeko jengi vielä paikalle oikeasti vaatteiden takia, vai onko tiedät, että se äijästä tullut vain niin julkisesti, että jengi haluaa tulla ottaa selfieit ja nimmareit? Musta tuntuu vähän molempia. Osa tulee vaan vaatteiden takia, osa tulee silleen vaan sitä meininkiä. Koska musta tuntuu väliin, jos mä käyn jonnekin pop-uppeja ohjaa muiden, niin tiedät, että joku äijän selfie-jono on yhtä pitkä kuin jono, kun siinä kassalla tietenkin. Se on vitsi outoa, että siitä on tullut tolleen, mutta se on leija. Mä oon ihannut tommoista meininkiä. Joo. Äijä on nykyään hankkinut se saakeli iso turvamiehen. Joo, Ronald. Joo, shoutout sille. Sekin tulee Emma Gals meidän kanssa lavalle. Oikeesti? Eihän. Mikä tulee vitun läppä. Mennään lavalle. Minä, Ronald ja Aksu. Ronald on näin. Ai. Aksu villikortti. Shoutout Aksu joo, myös. Shoutout koska Aksu. Siis, joo, Aksun kanssa hengattiin silloin joskus 5 vuotta sitten. Joo, hyvä. Ja Silki oli just semmonen hetki, että se teki vähän musiikkia. Ja joo. Vähän teki kaikkea. Ei puhuta siinä musaasta. Ei vittu. Mikä se artistin nimi oli? Mä en sano. Mä olin taivaan, että joku lähetti ihan sen biisin, että ei meni huonoksi. Ei. Shoutout Aksu. Shoutout, mutta joo, se oli joku hauska. Joku lähetti sen biisin, eikö Aksukin ollut itse taimaassa? Joo, niin se ei ole itse sitä. Mutta se on ollut niin ihanaa nähdä just sillä, että koska senkin kaa, kun me hengattiin, oltiin naapureen tyyliin, että se sun niinku kadun toisella puolella. Ja sekin etti itteensä aika paljon siinä aikana ja huomasi sen. Ja sitten olisi just pari vuotta sitten, kun sä olit ottanut sen remmiin ja sitten yhtäkkiä huomasi vaan silleen, mikä glow up tostakin äijästä on tullut. Joo. Niin kuin tosi niin, siistiä. Niin, tekee sitä bajoa, niin menee bajolle. Joo, joo. Että silläkin monta rautaa tulisi, mutta sitten just huomasi, että äijät oli sieltä Haimaassa, niin sieltä olitte vaan sellaisessa hemon villas aksuosia koneita. Joo, ja sitten tätä auringon laskuja. Bless. Miten tämä musiikkigeimi? Miten se niinku, me tiedetään, että sä oot tehnyt musiikkia niinku sille, mä en tiedä, no et säkään varmaan ikinä sille vakavasti. Ei, niinku, ihan läpi. Jep, sä oot tehnyt kultaa niinku ihan läpällä. Miten sä oot päättynyt sitten tällaiseksi niinku kuraattoriksi tai sellaiseksi NS-tuottajaksi vaikka? Musta tuntuu. Mikä sun virallinen titteli? Niin, mä en tiedä oikeesti. Mäkin oon jossain vitu jossain lehtiössä tämmöisessä, niin siinä on silleen, että mikä on se titteli, silleen mikä mä oon. Sitten mä oon, vittu tiedä, baka. Laitan se caps lockille ja trademark sen perään. Just se. Tiedätkö? Musta se on leen. Mä vittu tiedä, mä oon vähän kuratoin, mä oon tiedä, että se tee meininkiä. Mutta onks tää, miten tää niinku, jos kysytään, miten kysytään tästä prosessista, niin miten sä päätät noin niinku biisit? En mä tiedä, se on silleen, että vittu, koska teillä on nyt teillä se make-up. Joo, meillä on tulossa kohta seuraava biisi. Joo, mä tiedän, ja siitä ei varmaan voi puhua vielä. Ei voi. Joo. Me piipataan tää pois meidän jaksosta, mutta se on se... Miten, mä haluan tietää, koska mä oon kuullut senkin biisin ennen kuin mä kuulin, että sä oot pistänyt, niinku, että se tulee niinku vituleijan alla. Niin mitä tää menee? Onko se silleen, että sä kuulet joku biisi? Löytyy joku demo ehkä. Siis se on se, oh shit. Että tässä olisi tähän vitulleen biisiä, että otetaan vielä tähän tämä ja tämä, ja sitten tähän vielä jotain vähän tälle. Sitten tehdään sille tämmöinen promokampis type shit. Joo, okei. Okay. Mitä saaks sitten ihan, jos tulee prossiin niistä ja kaikkea? Joo. God damn. Eli tämä on tämä Baka Effector tällainen. Joo. No siis miettii oikeasti, että millainen markkinointikoneista äijä on tiedä, että se levyyhtiöt, jotka on kuitenkin. Tämä herra meininki. Yeah. Se oikeasti, että levyyhtiöt käytännössä ulkoistaa biisin markkinoinnin tiedä, että se olikin tyypille. Se on aika läppä. Sulla on toi TikTok-hellakin. Just siitäkin mä haluaisin kysyä, että tavallaan, että okei, no nyt puhutaan noista biiseistä. Sitten näistä biiseistä vielä sen verran, että lähettääkö jengi sulle ikin biisein sille, että voisiko tää tulla? Vai onko se just semmoinen? Joo, jengi lähettää myös. Onko se ihan randomeit? Joo. Mitä sä etäs vastaa niihin? Ei nyt ehkä, bro. Niin, mutta joo, jos tosta TikTokista vielä puhutaan just, niin äijällä on niinku
sanoisin, että sekin on varmaan niinku headlockis. Niinku isosti, sun omilla sanoilla. Vitu headlock. Sulla on muotigeimi headlockis, TikTok headlock, musageimi headlockis. Markkinointi headlockis. Joo. Mä koitan tehdä kaikki, pitää raudat tulee. Todellakin. Ja sen takia just, koska mulla on iso tiimi, sen takia se mahdollistaa, että mä pystyn tehdä monta juttua samaan aikaan. Silleen jengi pitää huolella, että se kaikki juttu toimii. Tälläkin hetkellä meidän toimistolla on jengi tekemässä duunia. Ja silleen kaikki niitä eri juttuja silleen. Kaikilla on ihan sen takia mäkin pystyn keskittyä paljon siihen, että mä somen, oon TikTokissa pelleen. Vaikka se ei vaikuta yhtä duunilta, mutta sekin on silleen sitä samalla tavalla. On. Onhan se. Nyt mä hassuttelen jossain TikTokissa, tein jotain hassuja tansseja. Sattu mukaan, tiedätkö sä vielä jengiltä kommenttia, että mennyt vittu oikeasti. Joo, leikin. Mä se bro, äijä, sä olet hitmaan. Nyt sä vaan sain TikTok-lives. Sitten sitä katsoi kuin 400 ihmistä. Sitten joku on syö XD, menet töihin. Sitten mä sanoin, joo, ei vitsi, sori bro. Okei, mä menen nyt töihin tästä. Oho, mutta suleeko noista, kun äijälkin on niinku... Mies puhuttiin Jannen kanssa tästä, että sä oot niinku ehkä Jagel, jos miettii sellainen niinku uran kickstarteri niinku oikeasti, varsinkin musabisneksessä. Että jos jengi haluaisi niinku poppaa, niin niitä yksi keino olisi saada se biisi jotakin sulle ja sitten sä tekisit siihen vaikka just sen joku TikTok-tanssin tai ihan minkä vaan tällaisen. Niin tuleeko sulle, tai no tietenkin tulee, mutta jengi lähettää varmasti ihan vitusti biisejä, että voisit tanssia näin. Yeah. Tuleeko paljon se promo niinku juttu, että ne olisi valmiit maksaa jopa sulle siitä? Mutta en mä silleen... Mä oon miettinyt sitä business tavallaan. Joo, mutta yleensä se on silleen, jengi tarjoaa jotain joku vitu, tiedätkö, tupla just aterian vielä. Tiedätkö jotain, silleen vitu. Silleen, legit, en mä lähtisi silleen koittaa pushaa tai vitu juttu. Muutenkin mä teen yleensä vaan, jos se on joku mun friendi, joku tuttu. Tai sit se on silleen joku tyyppi, jota mä näen, että silleen, että olisi siisti auttaa. Tai muutenkin vaan, jos se on läppä biisi, silleen, että se on autenttisesti, mä tykkään siitä. Mutta onko noikin silleen, että kun periaatteessa jos miettii, että äijäkin... Silleen, varmasti tulee paljon niinku frendeiltä just koodiin silleen, että hei, et voisitte niinku pistää tänne, mutta ootko siirtynyt jo siinä niinku tavallaan bisnesmieleen, että jos sulla on vaikka joku frendi, joka on signattu vaikka universumiin. Niin sit mä oon silleen, okei, mieluummin silleen, tehdään tuohon joku meininki ja sit laitaa silleen, että mä voin laskuttaa sun lafkalt silleen, jos se on silleen joku oikea juttu. Joo, ettei ole enää koska sellaista. Silleen, jos sä oot vaan mun frendi ja me tehdään tällä eri asia, mutta sit jos se on se label takaa, joka tekee vaan sille massiin, niin todellakin. Totta kai mäkin haluan massia. Joo, ei ole enää mitään frendidiilejä vaan siinä vaiheessa. Mun frendi taskus, vaan mun frendikin on iloinen, kun mä saan. Joo, se on ihan vittu kova. Musta tuntuu, että ylipäätänsä niin kun puhutaan musaasta, muodista, mistä tahansa, musta tuntuu, että gameissa on jotenkin vähän fucked up näkemys aina siitä, tiedät sä, että jos sä teet, jos sun frendi tekee jotain, niin ylipäätänsä jengi haluaa hirveästi ilmaiseksi, tiedät sä, aina siihen. Eikä niin päin, tiedät sä, että sä oot mun homeboy, sulla on oma yritys, tiedät sä, mun jos jonkun pitäisi supporttaa. Eiks niin, joo, just se silleen, että vittu meidän mihinkään, että sä oot noille ihme vittu tyypeille massia, vittu, anna mulle. Just se. Eikä silleen, että hyvä meni vaan tulee. Joo, bro, pystyis se mitenkään. Legit. Hyvä kyllä itse, kun bakatua parta. Ei, eri asia. Ei, promo. Promo. Mutta on se sairaasti hype. Mä muistin, että mä nauroin ihan vittusti, kun mä katsoin joku T-Swoopin TikTokinkin joskus. Mä oon tästä jo aikaa. Siinä oli tyliin kuvatekstin, että et biisi blow uppas ja baka ei oo edes tehnyt tähän biisiin. Joo, legit, mä muistan. Joo, mutta toi oli hyvä tuollainen subtle flex. Tykkimusake, että tämä niin vittu hyvin, että kyllä äijällä on melkein semmoinen midan golden touch, tiedätkö, joissain asioissa. Ja mä oon alkanut miettiä, että vetääks äijä, tiedätkö, ootko miettinyt, että sä voisit vaan koskus koittaa vetää ihan överiksi, tiedätkö, siis jotain ja katsoa, että meneekö tämä, tiedätkö. Mä oon koittanut, kyllä mä joskus vittu yhden, siis leikit yhden biisin, mä räjätin ihan läpäälle. Ja se meni listoille vielä, siitä mä oon vieläkin siellä, mitä vittua. Me voidaan biippaa se nimi, voisi. Äijä. Mitä Tämä oli ihan se, siis hä? Siis sitä on tuli ihan vittu iso juttu. Ja myös se vittu, tääkin piivä, se tuulisalaisuudet, kun mä olen tekin siellä vaan läpällä. Tuo joku vittu 15 vuotta vanha biisi, sit sä nousit listoille. Tämä oli vittu herra. Jep, mutta toi on toi factor, koska mä olen puhuttu Jannenkään tästä, koska ennenhän oli meininki just sitä, että piti lähettää vaikka jokin radioasemalle tai seiso jossain World Trade Centerin ahlaa, please listen to my demo ja näin. Niin sit me mietittiin just tätä, että äijä on kyllä oikeasti nykyään se niinku suurin sellainen, mistä niinku mahdollista saada se uran alku oikeasti. Ei jengi pysty lähettämään mihinkään radioon enää hirveästi demoja. Ei ole enää basson sellaista UG-meininkiä. Ei ole, niin blogeja ja tuommoisia ei olekaan. Sen takia lafkan laittakaa tänne vähän massia. Ehkä te artistit poppaa. Kyllä. Toi on ihan uskomaton silleen. Joo, kyllä musta tuntuu, että mä olisin tiedä, että sä artisti ja mä saisin valita, että meneekö mun biisi radiosoittoon vai meneekö mun biisi bakaan TikTokkiin. En mä vittu miettisi, että mä sanoisin, että pois se radiosoittaja, laittakaa mun TikTokkiin heti.
mutta nykyään jengi just maksaa esim. On niitä, että sä YouTubessakin on niitä, jotka arvostelee sun biisejä. Joo, niin, niin on, jengihän niin, maksaa niillekin just sellaista, että voit sä arvostella mun biisiä, että saa vähän enemmän näkyvyyttä ja näin. Niin. Toi on kyllä ihan sairas ura. Mikä on hulluin summa, mitä sä oot saanut jostain TikTok-biisistä, mitä sä oot yritetty promottaa? En mä halua sanoa tuolla. Summiin mä en puhu. No numbers. Ois voinut antaa jotain, että sä ennakkovinkkiä tässä näille levyyhtiöille, jos mä haluan tehdä sen. Ei, mutta siis... Okei, mikä on minimisumma, mistä lähdet liikkeelle? Pitää olla monta numeroa. Okei. Monta nollaa perässä. Joo. Ainakin neljä. Siis, tiedätkö? Kyllä me puhutaan tonneista oikein. No kyllä Sale onhan toinen, että saa näkyvyys ihan vitun sairaan. On. Ja sitten siihen päälle kaikki noita, että se foorumin näkyvyys ja kaikki muut tulee päälle, koska sitten kun pääsee sun kelkkaan beesiin, niin se tuo niin vitusti asiakkaan niin, ympärille siinä. Se ei ole pelkästään. Meillä on monta vitun rautaa tulessa, se on iso imperiumi. Onko sulla tullut vielä mitään niinku isompia tällaisia vaikka vaateyrityksiä tai jotain, niin yrittää tehdä jotain littiä tai on jotain, mutta ei, en mä oikein... Ja sä oot tehnyt sitä Racerin kanssa. Joo, Racerin, nekin on mun frendejä. Niin mä tutustuin, kun niillä oli, siellä Racerilla oli silloin joku 2000 seuraajaa. Silloin me tutustuttiin ja mekin esittiin niin. Nykyään niillä on joku 170 000 seuraajaa. Ja me tutustuttiin niihin silleen, että ne vaan kohdasi mulle IG. Mulkin oli silloin 2000 seuraajaa. Mm. Sitten me just silleen enemmän tehdään vaan tuommoisen tyyppien kanssa, kenen kanssa me ollaan niin aina tehty. Ja siellä olisi frendit auttaa frendejä. Enemmän kuin silleen, että joku koittaa pakolla saada tehty jonkun jättiyrityksen kanssa. Mm. No, mutta totta kai niitäkin yhteistyötä me tehdään ja niitäkin me ollaan tosi kiinnostuneet tekemään. Mm-hmm. Tekee duuni isompia yritysten kanssa. Mutta sitten pitää vaan katsoa, että tiedätkö, niin kuin, mikä on sopivia. Joo, ja silleen, että meidän jutut kohtaa hyvin. Mm. Ei pakolla. No mä oon miettinytkin, että milloin tulee äijän Mäkki yhteistyö. Jos Klenoksella on ollut, Jimillä on ollut ja tiedät sen. Ai vittu, kuu, ei saa sanoa. Okei. Meidän pitää ottaa uusi podi, että puolen vuoden päästä, että katsotaan mikä meini. Nekin, katsotaan. Joo, follow-up-jakso ja sitten haluan kuulla kaikki nämä jutut, mistä ei ole. Meillä on ostoskeskus. Meillä on puolustusvoimissa oma rytmi. Henkilö on maastokuvio, että vitu leijan. Mutta ihan sika leijan silleen. Ensi vuonna jopa sä voit olla, että jopa sun oma biisi voi olla, vaikka jos sä jossain emmoissa. Leiki, tuota mietin, että vittu on läppä, jos mä joskus Emma ehdolla sillä menon. Tai sitten mä sanon, vittu, se on läppä, ehkä toivottavasti. Mutta unelmista totta. Manifesting. Unelmista totta. Unelmasta ura. Tai miksi miettii Emma-gaala, että täällä on oma gaala, missä tiedät. Se on pakkapalkinnot, vittu leijapalkinnot, ja tämä vuoden tulokas. Mikä sun dream team, jos saisit itse valita silleen, että ketä sun vaikka vitun leijabiisillä olisi, niin olisiko sulla joku semmoinen, varsinkin suomi-artisteista? Suomi-artisteista, vittu. Olisiko joku semmoinen pari kolme dream teamia? Vittu vaikea sana, koska monet mun lempiartistit oli jo tossa ekas. Mm. Mut silleen, en mä tiedä. Nyt mä haluan tehdä vittu. Bizi on mun lempi suomen räppäri Sale. Joo. Legit. Bizi on vittu kova. Teidän pitäis tehdä sen kai kun teipi, niin saataa sieltäkin ulos musaa. Ai jaa, Bizi! Vieläkin. Vittu, ai jaa. Sairaat biisejä. Bizi on suomen hullumpia biisejä. On. Me taisi olla aina studioilla silloin. Legit. Se varmaan... Silloin se kova levy täynnä biisejä vaan silleen. Niin onkin. Come on, bro. Mut joo, ymmärrän. Onko alkanut tapahtua liikehdintää ulkomaallakin, koska kyllä kun katsoo vitulleen ja tapahtuu, niin siellä on muun muassa Alawi on tullut esiintymäänkin. Buffereista yli puolet meni ulkomaille. Oikeasti? Joo, aika hullua. Ja Ruotsis jengi tietää nykyään vitulleen, se on aika hullua. Meillä meni Ruotsiin, Norjaan, Sveitsiin ja Saksaan meni vitusti buffereen. Ekaa kertaa, nyt mä olen tahallaan alkanut koittaa niin kuin markkinoida sinne. Mä oon alkanut TikTokissa, mä käytän ruotsinkielisiä biisejä, että mä saan mun vaatemainokset ruotsin fyppiin. Tuollaisia niin mietittyjä muuveja. Joo. Mulla on vasta se aloitettu. Tuo oli, koska oikeasti siis se Alavienkin aktiveerat jättihitti, niin vittu Silki oli, kun se kävi meitä haastikossa, mä tsiikasin niitä, niin silloin TikTokissa sitä soundia on katsottu vittu 500 miljoonaa kertaa siinä. 500 miljoonaa. Joo, 500 miljoonaa sillä soundiliit videoilla. Niin, god damn, tiedät sä, jos noita alkaa vääntää, niin sulla on yhtäkkiä katsottu ruotsissa. Joo, jos miettii viime viikon loppuun, just äijäkin oli siellä turistin keikalla, niin jos miettii, että kumpi sua kuumottaa enemmän, että onko se uusi vaatedroppi, mikä on tulos, vai että sä joudut heittää biisi jossain. Mulla on heittää biisi. Ei ole mitään. Mä tulin käymään siinä bäkkäreillä ja mä näin äijä, ja sit sä olit vähän silleen, että shake. Joo, mä oon, koska äijä, mä en oikeesti, mä en oo toi jäbä silleen, että mä oon lava. Miten joo, niin sä et oo siellä? Silleen mä fiilaan, toi mitä leijä. Mäkin haluan leikkiä räppäriä vähän. Mut tietysti silleen, mä vaan jännittää huolella tommoinen. Mut sen takia mä tykkään tehdä sitä. Todellakin. Pitää tehdä vittu juttuja, mitkä jännittää.
Just näin, just näin. Ja tuolla fiilaa, että sä oot vittu aito tuossa tavalla, että sä et koetakaan niin kuin sanot, että vittu leikin siellä läppäriin, eikä täällä silleen, että okei, että this motherfucking label. Joo, en mä ollut silleen, että mä tulin vaan lavalle, että tiedätkö silleen, vaan bro, sitä ennen mä olin vaan tälleen, joo, vittu, kohta mennä, mont biisiä vielä. Tullaanko mekin näkee äijän räppäämässä omissa vituilla ja tapahtumissa? En mä tiedä, en mä oikeasti tiedä, ehkä. Jengi on koittanut ostaa multa keikkoja. Mä muistan, kun mulla tuli Melonkaa, eka kertaa mä olin Melon biisissä, eli se Marimekko, missä mun verse on vitsi, joku 20 sekkaa, eikö niin? 20 sekkaa, se tuli ulos. Menee 2 viikkoa, sitten jo mun DM:iin tuli 2 eri tyyppiä, tai joo, että paljon maksaa jävän keikka. Sitten mä olin vaan venaa, siis silleen, että mitä mä tuun tekemään sinne? Tuuks mä sinne tälleen, se Melon biisi soi, joku 2 minuuttia näin. Sitten mä räppään 20 sekuntia ja lähden himaan. Sitten mä oon tehnyt mulle rahaa siitä. En mä edes kehdannut, koska toi olisi ollut mulle vitu AK. Niin kunnon tush-keissi vaan. Kun ne ei edes tajua sitä silleen, ne ei varmaan tajunnut, että ei mulla edes vittu omaa biisiä. En mä edes vaan tullut sinne, niinku soittaa musaa. Tai siis kuuntelee musaa. Niin, jep. Ihan sairasta. Vittu läppä. Jengi on kyllä valmiit, niinku, ne haluaa vaan bakasina. Joo, tossa vaiheessa mä olin vaan vittu, okei, sillä ei ole mitään väliä, vaan Cloudilla on väliä. Jep. No, tää ei ole näkö, sä oot duunannut myös, ootko sä siinä Hennywennissä jotenkin beesissä? En oo messissä. Vittu, kaikki, jengi aina luulee, mutta mä vaan supporttaan sitä paskaksi. Joo, mutta se on hieno tapahtuma. Vittu tiisti. Itsellä on just käynyt siellä yhden kerran ja oli niin sairas darra, että vähän pelataan aina lähteä sinne. Bro, koska joka kerta kun mä oon ollut siellä, mä oon juonut kokonaisen pullon Henny. Viimeksi mä olin siellä, sit mä olin vaan silleen, okei, mä olin silleen, että nyt mun pitää ottaa vähän iisisti. Tuli seuraavan päivän, 2 päivää sen jälkeen olit noin kattilahallibille, meidän omat bille. Sitten mä olin vaan, okei, nyt teet sä, joo, vaka chillaa. Mä olin että tällä kertaa mä lupaan, mä en juo sitä pulloa Heni. Puoli pulloa vaan. Sitten tiedät sä, kello oli 1 yöllä, mä olin ihan chillisti. Ja sitten yhtäkkiä, mä en tiedä mistä, tässä jostain vaan boom, mun kädessä on Henipullo. Jostain just vaan ilmestyy. Just tää, joo. Siis ne on yhdet stadin pahimmat bileet. Niin onkin, siellä niin se onkin. Se Henipullo maksaa yli joku 450. Joo. Vaan, mitä? Joo, se on liian. Sä oot silleen, että miksi mä ostan sitten koko pullon itselleni vaan. Vittu, se on paha, se on vittu paha. Joo, kyllä niin kuin mielikuva bileistä, missä jengi kävelee ympärissä kaikilla oma Henipullo. Joo, legit. Jengi on Henipullo. Demon time. Se on vitun paha. Joo. Ihan sairaan. Shoutout Hennywenny. Yeah, no, mutta shoutout kans vitulle ja live, koska kyllä täytyy myöntää, että paljon mä oon kattonut ajan juttuja silleen, että miettinyt, että holy shit, mistä se keksii näitä juttuja lisää. Mutta vitulle ja live oli kyllä vähän semmoinen, mitä venasin, että vittu, milloin mä oon tekemään tämän. On tää nyt long time coming. Niin on. Vittu, meillä on tulossa toinen vittu, kun mä en voi puhua näistä kaikista juttuja, mutta ensi kesällä on ihan sairas juttu oikeesti. Okei, mä haistan jotkut festarit. Mä en tiedä. Äijä on siellä TikTokkaa ja räppää ja sainas levysoppareita jengille. Mä en tiedä, ehkä. Kyllä mä haistan tuossa vähän tuollainen teurastamon. Kesäkuu. Okei. Mikä päivä? Pistetään päivät vielä muistiin. Ei. Ei voi sanoa päiviässä. En mä. Okei, sitten vielä Emma Kaalo, jos mä haluan kysyä ainakin sen verran, että äijä oli tilannut joku hemofiti sinne. Oliks? Joo, mä tilasin semmoisen vittu saman takia, mikä Ice Spice silloin. Niin mä katsoinkin, joo. Mistä tilasit? Mä tilasin semmoisen Moose Knuckles Telfar takin. Se on vitulleen ja se on kuin bad bitch takki. Mä menen sanoen silleen, mä tilasin mennä punaiselle matelle silleen, että mulla on se Moose Knuckles takki. Sitten mä laitan jotkut vittu bagit farkut, mä laitan Timberlandit ja Henipullo. Ai. Mä haluan mennä Henipullon kanssa punaiselle matelle. No, vittu ruthless. Yep. Mä oon ollut niinku Kanye silloin, kun se meni vittu johonkin VMAsiin. Siellä oli Henin pullo. Joo. Se oli silloin, kun se meni just lavalle keskeyttää tämän vitu. Taylor Swift. Joo. Siinä on tietysti meidän tolle energiaa. Joo, ai. Varo sitten, että sä juo sitä Henin pulloa. Ei, en ennen. Käy sama kuin Henin meni. Legit. Äi menee sinne vuoden tulokkaaseen, sä oot silleen luet siis. Joo, itse asiassa se on minä. Ei pitäisi mennä todellakaan tälleen tämän. Paljon toi sun pakki maksaa? Se oli tonni. Uff. Mm-hmm. Mä olin siellä Thaimaassa. Tuntui vitu ourot, kun mä oon siellä 30 asteessa ostamaan kuin talvitakki. Tuo on aika hose. Paljon sun kallein vaate, mitä sä oot ikinä ostanut? Onks mitään? Vielä paljonkohan on, vittu. No en mä tiedä, no, mä ostin Timantti Grillsit. Niitä arvoa varmaan kuin 4-3 tonnia. Okei. Okay. Mä kadotin ne. No niin. Miss? En mä tiedä. Onko se siellä Kotausaarella jossain vaiheessa? Mä en tiedä oikeesti, missä ne on. Mä lupaan noin se Hennywennyn lattiaan. Oikein legit, salee jossain. Mutta mä oon oikeesti rehellisesti, mä oon idiootti. Mä pidin niitä mun taskus. Mä vaan otin ne mun suus, mä laitoin mun taskuun. Kerran mä olin yhdessä bileissä. Sitten mä olin vaan, joo, Venan vittu, missä mun grillsit on. Mä katon tälleen, mä näen noin kuin vitu penki.
Mä olen vaan raidi silleen. Mutta ne on noin pahimpia tarinoita, koska mäkin olen kuullut frendejä, jotka on niinku ostanut grillsejä tai hankkinut, niin sitten yhdellä oli esimerkiksi, niinku, että se oli just pistänyt taskuun ja sitten ne oli jotenkin vääntynyt. Joo, toi on vitu. Nehän asuu omille hampaille, niin jos ne vähänkin vääntyy, niin se on vaan siinä. Sitten on sato niinku myös just hävittänyt. Vladis kerran, mä muistan, se sai se ekat grillsit, tää oli just jengi alkoi räppää. Sitten se käveli jossain sörkäs, sitten se tälle kuori mandariini, sitten se otti ne grillsit pois suusta. Siellä on mandariinikuoret siinä samassa. Mm. Sitten syö sitä mandariinia tälleen, heittää ne kuoret roskiin. Oh. Sitten on syönyt se mandariini sama. Joo, missä mun grillsi on. Sitten sä oot vielä sörkässä, heitä jotain roskia. Joo, ei. Siellä ei lähdetä mitään toimia. Siinä tulee ihan muut juttuja se käsi kuin grillsiä. Sä oot yhtäkkiä ihan matkoilla, nukut siellä, jos sä pyrit. Fuck. Jengi kohtelee oikeasti vittu grillsiä, kun jotain standardeja, missä kaasu loppuu. Ai joo. Heitä vaan pois ihan sama, jos jää jonnekin. Jos se olisi tukkura, tai jos sä näkisit sen arvon koko ajan, sä käyttäisit. Ei vittu. Onko yhtään sit vaatet, mitä sä oot niinku just jäänyt? Aina joku kallis vaate. Vittu. Jota semmonen kallis vaate, mikä sä oot nähnyt se jossain ja sit sä et oo ostanut. Et onko sulla jäänyt vitu tai joku biisi, mitä sä oot ostanut? Viikot tai. Aina mä mietin, mä oon mennyt nukkumaan. Ai vittu ne kengät. Pakko tilaa ne. Yhdet LV-kengät mä koitan nyt saada. Joo. Mä vaan soitellut vittu kaikille Ruotsiin. Sit se suklaanbroidi koittaa hommaa mulle. Niin. Joo. Niin se oli siellä LV-llä. Joo. Joo. No niin. Vittu nice. Joo, ne mä koitan saada. Vittu noin leijä. Mä saat arvioida, paljon sun koko vaatekaappi arvoa. Oi vittu. Siis mun hima näyttää varastolta. Mun hima on vaan täynnä vaatteet. Vitusti vaatteet. Se on aika mä oon vähän sottapytty. Siellä on vaan vaatteet joka puolella. Ja sit mulla on vieläkin mun äidin luon ihan sikan vaatteet. Oot sä ikin miettinyt, että sä pitäisit jotain sellaista baka yard sale tai jotain? Joo, mutta en mä vaan pysty luopumaan. Voi vittu. Nyt sit mä näen sen jonkun ajan stadis. Mä oon vittu. Käy sit vaan 13-vuotiaan. Mä tarvitaan mäkkiä. Mitä joku hietsu kirppis meni siellä vittu sekaisin. Ei ole vaatteet, että sä tulet myymään sinne. Siellä on jengi ihan laskaa. Musta tuntuu oikeesti yli varmaan, vittu yli 20 tonnia kyllä helposti. Ihan vitu varmasti. Mulla on kenkinkin sillä ihan vitun monta tonnia. No ei toi edes niin paha, kun mä kelasin. Mä kelasin, että sieltä on saleen tullut vielä jotain paljon pahempaa lukua. Joo, varmaan äijä tuolla alalla tiedät. Mitä nyt se on 40 tonnia? Jos kaikki laskee yhteensä. Kun silleen vaatteet ja kengät, kyllä mun kengät on... Mitä vittuu? Kyllä niihin menee hyvin. Niin, mä oon ostanut tässä kuussa 2 000 eestä kenkiä. Shit. Just puhuttiin täällä Jannen kanssa sitä, mitä mä olin silleen, että vitsi kun ei oikein uskalla nykyään ostaa, mutta vittu kun haluis vaan, tiiäks? Mulki on niin paljon sisi biisejä, mitä mä oikeesti haluaisin, vaikka mä tiedän, että vittu se tekee niin hyvää, se on se love, mulla on pakko, mutta vittu. Joo, se on vaan vittu, se on paha, mutta viimeksi mä olin ostamassa, me oltiin Vladiksen kanssa Milanos 2 viikkoa sitten. Sitten oli yhdet kengät, mitkä me molemmat haluttiin, sitten mä olin vaan, vittu, tiiäks mä en tiedä ostaa, mä näen noin aika kalliin. Sitten Vladissa oli tälleen, jos sä et osta maastu, mä sanoin, mä otan nää. No niin. Vittu mä ärsytän, että mä näen ne sulle. Mä olin kysynyt, että onko sulle, me kysyttiin Miklulta tätä samaa, että kun se oli ollut joskus Jenkeissä ja se oli just jossain kaupassa ja sitten sinne käveli just joku niin kuin vähän tunnetumpi henkilö, niin sitten se halusi ostaa sen ansiosta yli jonkun ihan saatanan kalliin biisin tai jotain. Onko sulle ikinä käynyt mitään vastaavaa? Ei, kyllä vitus. Ei, sulle ei tule sellaista flexausostamista. Ei vitus, rehellisesti mä en ole ikin, toi tonnin takki on varmaan kalleen, se on kalleen, mitä mä oon ikin maksanut vaatteista. En mä yleensä ostele, mulla ei ole paljon designer-vaatteita. Niin. Koska eniten mä saan vaatteet ja friendien vaatteet silleen jotain. Joo, äijä on sanonut mun mielestä just järkevästi silleen, että vaikka sulki on niinku, puhuttiin tässä niinku jakso alussa siitä, että ei tarvitse olla rahaa, että vaikka sä niinku näytät ihan helvetin hyvältä. Niin säkin oot sanonut just sitä, että ei sillä ole mitään väliä, että paljon sen niinku outfitin maksaa. Ei vitus, tää kymppi, tää lätsä, paljon tää maksaa vittu 25 €, mitkä mulla on tämmöset addun verkkarit, mitä vittu nää maksaa 15 €. Ottakaa lapset mallia. Ei sun tarvi olla vitusti. Ei. Mutta toi antaa kyllä kuvaa, että vittu millainen määrä niin teidän vaatteet on. Tiedätkö, että sä oot 40 000 Siellä on vittu vuori. Siellä on vuori. Todellakin. Mikä näistä kaikista tiedät, että sä kaikki nämä alat tiedät, onko mikään tuntunut missään vaiheessa vaikealta, kun äijä on ruvennut tiedät, että säätää näitä kaikki, koko ajan tulee uutta bisnestä, lähettiin vaatteista. En mä tiedä, pitää vaan leikkiä, että sä osaat, tiedätkö? Niin, koska musta tuntuu, että äijä on vakuuttanut. Sitten sä kysyt sen jälkeen joltain, tiedätkö? Joo, siis äijä musta tuntuu, että sä oot siinä onnistunut niin vittu, että sä oot vaan vakuuttanut koko gamea siitä, tiedät, että sä et kyllä baka handlaa. Kyllä baka tietää, mitä se tekee tällä hetkellä. Joo, joo, sitten deadlineit lähenee, ja sitten sä mä vaan 1-2 finniin stressiin, mutta sit sä opit jotain. Onko sulla tullut vielä, kun äijä just puhutaan tästä niinku muodista kaikesta, niin onko tullut niinku yhteydenotto joltain vai niinku julkimo henkilöitä, että ne tarvitsisi vähän jeesiä, tiiäks, vai jossain stailaa? Joo, enemmän stailasi aina. Mä enemmän stailasin, mutta en mä tiedä, nykyään jotenkin ei tule ehittyä edes.
tai vittu toi leivät, ihan toi Fuck That's Delicious. Joo, joo. No. Vittu äijä, mun joo, äijä vähän samalla samalla. Oh, no, no, ihan vittu. Mitä vittu? Mä katsoin ehkä, että onks äijä loma kirjassa. Mut siitä tulee just nimi, Toiminta Lehmonen. Se on Action Bronson, mitä? Toiminta Lehmonen, okay. Jep, joo, joo, joo. Toi vittu, mä aina katsoin sitä sen YouTubeen. Joo, se on vittu. Se on Kosovosta, jos sä on, se vittu, tää leija. Shout out Action Bros. Todellakin, shout out. Okei, Toiminta Lehmonen, hyvä, toi vittu hyvä läppä. Kyllä. Joo, ja silloin vielä back in the days, kun mulla oli se hemo parta, niin tiedät, että se otti ihan kuin paita ja persi. Kyllä. Joo, ei mitään. Meillä oli varmaan tässä oli aika lailla meidän niinku yes. kysymyksiä, tällaiset pienet haastattelut ja jauhamista paskaa, mutta me haluttiin tehdä sunkaan tällainen ihan pieni segmentti tähän loppuun, jonka nimi olisi Rate My Drip. Okei. Okay. Ja me tullaan nyt, me ei saatu tuohon telkkariin yhdistettyä näitä kuvia tai mitään. Okei, onko tässä kuvia jengissä? Joo. Okei, tämä on aika läppä. Mä tuun näyttää niitä mun kännykästä, mutta meidän yleisölle YouTubessa. Joo, me muokataan ne siihen kuvaan sitten. Niin, täältä tulee ihan muutama tällainen julkimo ja artisti, ja varsinkin kun Emma-gaalat on nyt tulossa ja ne on itse asiassa pidetty, kun tämä jakso tulee ulos, niin lähdetään vähän näihin vanhoihin Emma-gaalan pukeutumisiin. Kyllä, mutta katsotaan, täältä tulee ensimmäinen, ja jos oikein muistan vielä nimen, koska aina nussin nämä nimet, mutta eikö täällä ole joku Pinsku? Joo. Ja sieltä löytyy karvisesta tehty tällaista koko suitti. Okei, nyt on ainakin erikoinen meininki. Mm-hmm. Mä annan propsit tosta silleen, että uskals. Kyllä. Että mä sanotakin näin, että mun mielestä on rohkea fit. Toi on kyllä erittäin rohkea, koska tollaista ei ole nähty kyllä Suomessa. Mä aina noista tiedät, että sä rohkea. En ole itse kohde yleensä. Kyllä toi on mun silleen ihan leijon, mutta silleen ei toi ole ihan mun meininki. Joo, joo, todellakin. Katsotaan vähän, siellä on... Joo, siellä on ihan liekkiset sukat, kyllä. Leijat kengät, kyllä. Vittu, helvetin monta tuommoista kisuliiniä. Kyllä, täällä, kyllä. Minkä sä antaisit arvosanaksi? Sanotaan vaikka 4/10, jos lähdetään. Okei, 4/10. Toi on tuollainen gaala-asu. Niin kuin pitää miettiä, että se on vielä gaala-asu. Joo, ei mikään perusfit. Mä annan 8, koska silleen, toi on näyttö, että ainakin saa jengin puhua. Todellakin, silleen, toi on kyllä. Se on respect. Kyllä. Mitäs täältä meillä seuraavaksi löytyy? Täältä löytyy sitten... Antti Tuisku. Herralla on ollut tällainen dollaripuku. Okei, siis. Joo. Hei, Antti Tapani nyt. Tiedätkö? Tämä on vitun törkeä fitti. Tämä on vitun törkeä fitti. Mä näin, mitä äijä haki, mutta silleen musta ei tehnyt sitä ihan oikein, bro. Tämä on vitun törkeä. Siinä on siis, jos joku kuuntelee. Tämä on aika vitun läppä. Jos joku vaan kuuntelee, niin tässä on siis housut ja puvun takki pelkkää tällaista $100. Siinä on massia. Äijällä on ainakin massia päällä. Sieltä löytyy varmaan, että pikku glitter tossut. Glitter sketcherit jalassa siellä ja... Mä en tiedä, koska musta nyt meni vähän vasuriin, vaikka silleen toikin on näyttävä tälleen, mutta mä sanon, että tolle mä annan 7. Okay. Ei, 6,5. Joo, 6,5. Sori Antti Tapani. Kyllä. All love. Kyllä, all love. Sitten hypätään taas vähän eteenpäin ja nämä kuuluisat maustetytöt saapuivat Emma Gaalaan tällaisissa niin sanotuissa yövaatteissa, ainakin omaan silmään. Ja... No siis nyt... Come on, man. Jopa vähän kuumottavat ilmeet täällä. On vähän. Tää ei ole nyt kyllä. Nyt ei ole kyllä mun meininki. Mä annan tälle nyt. Tää on 4+. Oi. Joo, toi vähän siellä miksi. Oikeesti miksi. Joo. Munkin mielestä vähän sellainen, että jos sä meet gaalaan, niin... Sille toi vähän känkkäränkkä. Joo. Nyt vähän. On känkkäränkkä. Joo, siellä on ihan käytetyt filan sukat, konversit. Ja... Oikeesti. Se on sen reilu 4+ kyllä omastakin mielestä. Tai siellä mä tiedän, niin tossa oli joku statement. Mutta oli. Mä nyt... Mutta mun mielestä ainakin, kun nimi on maustetytöt, niin voi sanoa, että ei maustetytöt. Ihan legit, eikö soosit jäi ihan. Joo, ei yhtään maustetta tytöt. Oh lord, eli hyvä 4+ tähän legit, näin. Sitten katsotaan tuolla meidän yksi okay, homeboy. Tämä on vittu läppä. Musta oli leija. Tämä oli ihan leija. Tämä oli siis leija. William. Tämä asento on vittu läppä. Eli kuuntelin. Täällä on leija, äijällä on red bottoms. Joo, just tää. No ja leijat, vähän premens bokserit. Mutta tekiks Kledos tämän saman luukin joskus? Joo, teki saman puku, ei paitaa. Joo. Musta on leija. Tää oli leija. Tää oli leija.
Ja Williamilla oli leija meininki siellä Emma kanssa. Se heittää hauskoja kommentteja. Joo, mä en muista, mitä se heitti. Joo. Se oli erittäin aitona. Joo, niin oli. Tällä maailman ysi. No niin, sieltä lähti painottamaan. Se on vasemman vituassa. Mä en tiedä, mikä tää on. Ei vittu. Okei, ja sit tota, jos mä oikein muistan, niin sieltä tulee yksi vielä. Tää on tota sitten ulkomailta ihan tuolta Amerikoista päin, mutta... Doja Cat. Tää menee vitu yli. Tääkin on siisti. Tää on omalaatuinen. Joo, mutta sillä kyllä, jos mä menen vessaan toinen siellä, niin kyllä vittu. Niin mä vaan, joo, mitä vittua. Tää on silleen pelottava. Kyllä. Mä olen tonkin äijä ilme, että se on. Joo, toi on bro. Toi vaan, okei, mikä vittu tää, kuka vittu tää on tuossa. Mutta tääkin oli vissiin, jos niinku, olisiko se ollut Met Gaalasta jossain tällaisessa, missä haetaan vähän. Niin, se on. Tää on silleen performance. Kyllä, kyllä. Toi en tiedä, vittu, 9.5. Mä oon toi herra taiteilija. Todellakin. Jos sun pitäisi pyörittää tänne Met Gaalaan, niin mikä sun olisi sellainen, jos sun pitäisi... No mä en osaa ainakaan Monster. Siis... Try to go as a human being. Mä olisin niin kuin ainakin Bacheri Diana. Joo, mutta jos miettii sellainen, okei, että nyt sun pitäisi kyhää sellainen ihan helvetin överi, okei, että mietitään, niin sellainen Henny Monsteri. Mikä joo. Olisi sulla? Sulla olisi Henny pullo, joo. Kaksi pulloa Henny. Tai olisi pukeutunut just Henny pulloksi. Joo, tyyli. Vähän niin kuin jengillä joku hodari ja sulla olisi Henny pullo. Joo. Hei, kyllä. Onhan keikon sinne. Kyllä, hei. Tämä oli erittäin viihdyttävä jakso, ja meidän pitää pyytää bakanäköjään niin kuin joku about puolen vuoden päästä backiin, kyllä. Paljon juttuja, mitä me halutaan kuulla vielä, mitä tulee tapahtua, ja siitä ainakin ollaan varmaan päästy kuulemaan niistä ja näkemään niitä. Niin hei. Kyllä, shout out Baka. Hell yeah. Kaikille... Shout out Laudi. Hell yeah. Kaikki laudilaiset, käykää muistakaa droppaa kommentti siihen alas, ottaa Klangin tube haltuun, siellä on nimittäin Suicide Boysin keikkalippu, jos kaikille. Kyllä. Ai, menkää seuraa Klangia. Kyllä. Let's go, ja nikotiinipussi.com, shout out teille. Yep. Klangi 5. Yes, me palataan ensi viikolla. Hei! Kiitos sinne. Krah!